Hei hyvät ystävät ja kollegat, lämpimästi tervetuloa tänne meidän Elävä perintö- ja projektirahoitus-webinaariin. Mahtavat 100 ihmistä ilmoittautuneet, että teema todellakin kiinnostaa ja kiitos tässä vaiheessa kaikille hyville kollegoille Taikista, Suomen kulttuurirahoista, Savonluotsi-liideristä ja opetushallituksesta, kun olette tänään lupautunut kertomaan meille teidän työstä, teidän rahoituksesta ja antamaan hyviä käytännön vinkkejä siihen, miten päästä itse parhaiten liikkeelle rahoituksen saamisessa. Mie pidän tähän tämmöisen pienen avauksen, vähän johdattelen teemaan ennen kuin lasken sieltä sitten seuraavan työkaverin liikkeelle. Ja on siis Marsion Leena Museovirastosta ja toimin täällä erikoisasiantuntijana. Mikä on elävien perinteiden asema tämän päivän yhteiskunnassa? Mihin niitä tarvitaan? Miksi ylipäätään näitä aineettoman kulttuuriperinnön aloja pitäisi rahoittaa? Mikä niiden anti on kunnille, maakunnille, erilaisille organisaatioille? Miten alan toimijat voi olla tässä ajassa tukemassa isoja muutosprosesseja ja saada siihen resursseja? Sen oman työn rahoitus, niin se on meidän kaikkien yhteinen mahdollisuus ja ongelma. Saman asian kanssa painin myös itse täällä Museovirastossa aina, kun mietin, että miten enemmän rahoitusta aineettoman kulttuuriperinnön aloille. Otetaan alkuun vielä ihan kertauksena, että no mitäs tämä aineeton kulttuuriperintö on. Ja tämä meidän määritelmä tulee siis tuolta Unescon yleissopimuksesta aineettoman kulttuuriperinnön suojelemisesta. Se on esimerkiksi käytäntöjä, kuvauksia, ilmauksia, tietoja ja taitoja. Semmoisia asioita, jotka on meidän ihmisten sisällä ja meidän ihmisten välillä. Niihin liittyy monenlaista aineellista, mutta se tietotaito, mikä nyt vaikka tuonne lumileikkeihin liittyy, niin se on sitten sitä elävää aineetonta perintöä. Esimerkiksi juhlat ja tavat, musiikki ja tanssi, esittävät taiteet, suullinen perinne, käsityötaidot, ruokaperinteet, pelit ja leikit sekä luontoon ja maailmankaikkeuteen liittyvät tiedot ja taidot. Eli puhutaan tosi isosta kentästä ja meitä onkin varmaan kaikkien näiden asioiden edustajia tänään paikalla tässä webinaarissa. Mehän tehdään näkyväksi tämän elävän perinnön wikiluettelon kautta näitä erilaisia perinteitä ja meillä on siellä jo yli 200 esimerkkiä yli 250 erilaiselta toimijalta ja 200 on iso määrä, mutta siihenkään ei tietenkään mahdu vielä kaikki aineeton kulttuuriperintö. Meillä on itse asiassa parhaillaan käynnissä tämä meidän haku sinne elävän perinnön kansalliseen luetteloon. Ja innostankin kaikkia potentiaalisia kohteita olemaan tässä asialla nyt liikkeellä 15.3. mennessä. Vaikka nämä erilaiset luettelot, wikiluettelo, kansallinen luettelo tai ne Unesco-tason luettelot on tärkeä osa tätä työtä, niin ne oikeastaan vaan jäävuoren huippu. Eli tämä on valtiotasoinen sopimus, johon Suomi on sitoutunut. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää eri tavoin näitä aineettoman aloja suojella erilaisin poliittisin, laillisin ja hallinnollisin toimenpitein. Ja tämän päivän webinaarissa tämä tietenkin tarkoittaa sitä, että tätä sopimusta itsessään niin kannattaa myös käyttää perusteluna siihen, että olemme tässä työssä mukana ja tähän tulisi myös myöntää niitä varoja. Liittyy se sitten tämmöiseen institutionaaliseen kapasiteettiin, minkä verran meillä on museoissa, arkistoissa, järjestöissä ihmisiä tekemässä tätä elävän perinnön suojelutyötä koulutuksen parissa, median osalta tai tutkimuksen parissa. Iloksemme tämä alkaa aineeton kulttuuriperintö nyt näkyä jo lainsäädännössäkin, eli sekä laissa kuntien kulttuuritoiminnasta että museolaissa niin tämä aineeton kulttuuriperintö on tehty näkyväksi. Ja innostan teitä myös sinne kuntien suuntaan katsoessanne ja sieltä rahoitusta hakiessanne tekemään näkyväksi sen, että se teidän edustama toiminto on aineetonta kulttuuriperintöä, jonka tukeminen ja vahvistaminen myös sille kuntien toimintaan kuuluu. Tähän viimeisimpään hallitusohjelmaan myös on kirjattu, että huolehditaan aineettoman kulttuuriperinnön suojelemisesta. Parhaillaan me vietetään elävän perinnön teemavuotta, eli Euroopan kulttuuriympäristöpäivät juhlii
ympäri Eurooppaa 45 maan voimin, mutta sen lisäksi 180 maata juhlii nyt tätä Unescon aineettoman kulttuuriperinnön 20-vuotissynttäreitä. Meiltä on erilaisia kampanjoita käynnistymässä kaikenlaisille elävän perinnön toimijoille. Kuntia tavoitellaan, liiderrahoittajia ollaan tässä innostettu, lastenkulttuuriverkostot, keskusten verkostot on tässä mukana, ja meillä on myös kesän korvalla tämmöinen Wiki Loves Living Heritage-kampanja tulossa, ja tuolta Kotiseutuliiton sivuilta voitte esimerkiksi käydä enemmän hakemassa tietoa, ja sieltä voi kollegat laittaa vaikka chattiin linkkejä myöskin jakoon. Mutta vielä tästä laajemmasta näkökulmasta, varmasti niin kuin teistä kaikki on hakemassa siihen omaan toimintaan rahoitusta niin, että voitaisiin enemmän tanssia, laulaa, virkata, olla lasten kanssa tekemisissä, tehdä kulttuuriperinnöstä yhä moninaisempaa. Mutta sen, niin kuin sen perustyön lisäksi niin haluan nostaa tässä erityisesti nyt esiin sitä, että myös nämä laajemmat asiat liittyy tähän elävän perinnön työhön. Ja nyt muistankin, että Antilla on myös asiaa tästä, etten sen pidempään tähän käytä aikaa, mutta kerron, että tämän ihanan kulttuuriperintökukkasen avulla niin ollaan mietitty sitä, että miten aineettoman kulttuuriperinnön työ voi näitä Agenda 2030 tavoitteita erityisesti tukea. Antti palaa tähän vielä. Selkänojaa tähän teidän työhön niin löytyy myös erilaisista kansainvälisistä sopimuksista ja ohjelmista. Ja tuossa on nyt jo mainittu se Agenda 2030 ja toki tämä meidän oma aineettoman kulttuuriperinnön sopimus, mutta sen lisäksi esimerkiksi Euroopan neuvoston Faron sopimus kulttuuriperinnön yhteiskunnallisesta merkityksestä, joka erityisesti niitä erilaisten yhteisöjen ja sitä ruohonjuuritason voimaa tässä korostaa. Mutta myös Euroopan neuvoston kulttuurireiteissä tämä aineeton kulttuuriperintö tulee näkyväksi, EU:n kulttuuripääkaupunkivuosissa ja myös Euroopan kulttuuriperintötunnuksen työssä. Meidän omassa kansainvälisessä LIVIN, luova ja elävä kulttuuriperintö pohjoisen ulottuvuuden alueiden voimavarana, niin ollaan erityisesti näistä kestävän kehityksen näkökulmia tehty tässä nyt muutaman vuoden ajan näkyväksi. Rahoitusta elävän perinnön työhön ja toimijoille voi saada tosi monenlaisista paikoista ja jätän tämän listan nyt hautumaan sinne teidän mielinne ja en mene tähän nyt sen syvemmin sisälle, vaan lasken nyt kollegani tuolta vauhtiin kertomaan omasta työstään. Kiitos tästä vaiheesta, palaan tuolla myöhemmin vielä ääneen ja voisin oikeastaan tässä vaiheessa kutsua nyt sitten tälle meidän virtuaalilavalle Antti Huntuksen tuolta meidän kaverivirastosta, eli Taikesta nyt sitten, niin avaamaan elävän perinnön näkökulmia huomisen sampona. No kiitos Leena ja kiitos kutsusta. Tulen tosiaan Taikesta ja on ehkä Taikessa sitten se virkamies, jolla on niin kuin eniten jalkaa tuolla kaveriviraston eli museoviraston puolella ja ehkä konkreettisempana siis kuulun tuohon aineettoman kulttuuriperinnön asiantuntijaryhmään, joka nyt sitten taas keväällä käy käsiksi siihen, että minkälaisia ehdotuksia meillä on tullut tästä maasta tuohon kansalliseen luetteloon. Lähdetään katsomaan. Mä muutaman kuvan valmistin aiheesta elävä aineeton kulttuuriperintö huomisen Sampo. En muista nyt, että mitenkä tähän päädyttiin, mutta varmaan ajatuksena oli se, että Sampo, tuo ihmeellinen kone, joka jauhaa sekä viljaa että suolaa että rahaa, niin vähän niin kuin eri näkökulmia siihen, että mitä kaikkea aineeton perintö voi tuoda perinteen harjoittajille, ihmisille, itselleen, ryhmille, yhteisöille, mitä kaikkea ikään kuin hyvää sen kautta aukeaa ja ehkä nyt vielä sitten paino on tässä sillä muullakin kuin rahalla, että mitä kaikkea tämä aineettoman perinnön kokonaisuus, mitä kaikkea hyvää se voi harjoittajalleen jauhaa. Ja niin vähän mennään samoja kuvia kuin Leenakin, mutta koitan ottaa vähän erityyppisen katselukulman sitten näihin esitettyihin asioihin. Otetaan seuraava kuva. Eli tavallaan tuo, mitä Leena otti esille, että meillä on tapahtunut tätä lainsäädäntötason muutosta tässä alkaen tietysti sieltä, että kun kansainvälinen sopimus on ratifioitu 2013, niin me nähdään se sopimuksen heijastusvaikutus nyt sitten muun muassa tuolla
museolaissa ja laissa kuntien kulttuuritoiminnasta. Ehkä voin tässä kohti ottaa tuohon kuntien kulttuuritoimintalakiin kaikkein enemmän kantaa, että usein niin kuin lainsäädännössä kannattaa mennä aina sinne hallituksen esitykseen, eli sinne lain valmisteluaineiston tasolle, ja sieltä löytää nyt sitten esimerkiksi tämän aineettoman, miten se on kirjattu osana tuota kulttuuriperinnön edistämistä, niin se löytyy sieltä ikään kuin katekismusosasta tätä lainsäädäntöä. Mutta voisi sanoa, että tässä näkee sen tavallaan hyvää tekevän voiman, mikä kansainvälisillä sopimuksilla on, että ikään kuin antibiootin tavoinen niin ne alkaa pitkällä aikavälillä vaikuttaa sitten niin, että ne rupeaa näkymään täällä toimeenpanopuolella ja lainsäädäntöpuolella. Ja tässä kohtaa mä erityisesti nyt odotan, että miten tuo meidän Faaron sopimus, josta Leenakin jo mainitsi, että miten sen toimeenpano sitten lähtee Suomessa toteutumaan. Se on jo 2017 vuonna ratifioitu, ja nyt osana tätä kulttuuriperintöstrategiaa niin on aikomus meillä Suomessakin ryhtyä toimeenpanemaan Faaron sopimusta. Ja siinä on ehkä, voi jo nyt ennakkoon ikään kuin tämmöisenä pienenä mainoksena sanoa, että siellä niin kuin se suuri tämmöinen kulttuuriperintöpoliittinen mullistus liittyy siihen ajattelutapaan, että tuodaan kansalaisyhteiskuntaa voimakkaammin niin kuin lähemmäksi valtionhallintoa jakamaan sitä vastuuta kulttuuriperinnön vaalimisesta ja jopa jakamaan valtaa. Tämä on semmoinen asia, joka on tietysti niin kuin sopimuksen tulkitsijan niin kuin päässä tapahtuva asia, ja siitä voi olla muitakin tulkintoja, mutta tavallaan se voi lukea myös niin, että vähän niin kuin hajautetaan myös sitä kulttuuriperintöpoliittista päätöksentekoa valtaa, jos toimitaan faarolaisittain. Näin ainakin on halunnut sen sopimuksen itse tulkita. Mutta nähtäväksi jää, meillä oli viime syksynä Viron kanssa yhteinen tämmöinen alueellinen Faaron jalkauttamistilaisuus, ja siellä jo vähän luotiin pohjaa siihen, että olisiko tänä vuonna sitten Suomessa päästäisiin niin kuin seuraavan oman tilaisuuden kautta sitten liikkeelle tuon Faaron sopimuksen toimeenpanossa. Ja tämä toimeenpanon jalkauttaminen, sehän nyt on sitä, mitä Leena on tehnyt tuolla museoviraston puolella sitten tämän aineettoman sopimuksen parissa, eli kuinka se sitten rupeaa näkymään ihmiselle konkretiana, kun meillä on joku hyvä kansainvälinen kulttuuriperintösopimus. Otetaan seuraava kuva. Siinä on nyt, Sammostahan sanotaan, että se jauhaa kotipitoja, syötäviä ja myötäviä. Niin tällä jaottelulla ajattelin, että jaan stubbilaisittain kolmeen kohtaan sen, että mitä hyvää aineettomasta kulttuuriperinnöstä harjoittajilleen ja yhteisölle on. Ja ne oikeastaan kiteytyy nyt tässä kuvassa. Tämä ei ole kauhean valovoimainen listaus, mutta aika isoja asioita mun mielestä nämä kaikki kolme. Eli ehkä keskeisimpänä asiana mä pidän sitä kuitenkin, että aineettoman perinnön kautta löytyy uusi viitekehys semmoiselle toiminnalle, joka on ollut ehkä vähän marginaalissa tässä suomalaisessa kulttuuriperintöpolitiikassa, harrastustoiminnalle, perinnetyölle, kotiseututyölle. Nyt se viitekehys on tuotu tähän Unescon yhteyteen, se on tuotu kestävän kehityksen yhteyteen, sillä nähdään monenlaisia välillisiä kytköksiä niin kuin ylipäänsä kestävämmän elämäntavan, kestävämmän maailman, kestävämmän yhteiskunnan rakentumiseen, niin sieltä voi löytää niin kuin aivan uudenlaisen merkityksellisyyden kokemuksen sille omalle työlle, joka on ehkä ollut, tämä on tämmöinen rohkea väite, että se on ehkä ollut jollain tavalla jopa yleenkatsottua ehkä tämmöisessä niin kuin laajemmassa kulttuuripoliittisessa kontekstissa, niin se ikään kuin näiden sopimusten ja tämän silmien avautumisen kautta, niin siihen voi löytää aivan uudenlaisen merkityksen, joka varmasti on ollut ihmisillä kyllä niin kuin sisäsyntyisesti tiedossa, että tämä on merkityksellistä, mutta tämä uusi sanoitus, minkä tämä meidän kytkentä tuo, niin sen mä väitän, että se myös niin kuin kohottaa sitä perinteenharjoittajien omaa kokemusta siitä tekemisen mielekkyydestä ja merkityksestä. No sitten on tämä mainittu rahoituksen uudet mahdollisuudet. Mulla on siitä vain ehkä semmoinen samantyyppinen kuva, mikä Leenallakin oli siitä rahoittajien luettelosta. Palataan siihen hetken päästä sitten, mitä se sanottaminen sillä puolella tekee. Ja sitten kolmantena ehkä semmoinen, joka ei ole vielä sillä tavalla voisi sanoa, että toteutunutkaan, mutta joka voisi toteutua, on se, että tähän liittyy myös uudenlaisen osaamisen kehittämistä
uudenlaisia mahdollisuuksia kansainvälistymiseen ja luoda tästä aineettomasta elävästä perinnöstä ja toisaalta siitä kestävästä kehityksestä, niin myös uudenlaista suomalaista osaamista. Ja niin katsotaan sekin kohta sitten tuolla, kun sen aika tulee, mutta tähän oikeastaan mä niin kuin pysähdyn sen verran, että nämä kolme löysin semmoisena niin kuin keskeisenä aineettoman perintöön liittyvänä voimavarana ja uutena mahdollisuutena, jos tällä on nyt sampolaisittain ajatella, että mitä ne kotipidot ja syötävät ja myötävät voisi olla. Otetaan seuraava kuva. Se, mikä oli, vielä jäi pois tuosta lakien ja kansainvälisten sopimusten luettelosta, on tietysti tämä uusin Mondiacultin julistus, joka on tehty tuolla syksyllä Meksikossa, eli Unescon maailmankonferenssin seurauksena valtiot teki yhteisen julistuksen liittyen tähän kulttuuripolitiikan tulevaisuuteen ja visioon siitä. Ja täällä ehkä on niin kuin kaikkein voimallisimmin nyt ilmaistu se, että miten Unesco haluaa, tuossa se näkyy alhaalla alleviivattuna kuvassa, valjastaa kulttuurin uudistavan voiman täysimääräisesti kestävän kehityksen hyväksi. Eli Unesco korjaa nyt vähän sitä virhettä, mikä Agenda 2030 -ohjelman suunnitteluvaiheessa jäi ikään kuin pieneksi kauneusvirheeksi siihen, että se kulttuurinen kestävyys ei tullut niin oikeastaan näkymään kunnolla sen Agenda 2030 -ohjelmassa. Ja tässä kohtaa ehkä on hyvä sanoa, että siis puhutaan kahdesta asiasta, että paitsi kulttuurinen kestävyys perinteisessä mielessä, mitä kaikkea siihen liittyy, mutta myös sitten kulttuuri nimenomaan tämmöisenä muiden kestävyystavoitteiden ajurina tai katalyyttinä tai jonkinlaisena semmoisena voimana, joka edistää myös muiden tavoitteiden onnistumista, kun se kulttuuri tuodaan siihen ikään kuin vaikuttavaksi voimaksi. Nämä kaksi asiaa on tuolta Mondiacultin konferenssista nyt perintönä, ja toivottavasti tämä julistus myös niin kuin vie eteenpäin sitä ajattelua, vaikka sillä ei tämmöistä sopimuksellista tai lainsäädännöllistä voimaa olekaan, niin se on silti ikään kuin kansainvälinen selkänoja tälle ajattelulle. Tämän kuvan mukana tulee tuossa linkki, josta pääsee lukemaan tämän suomennetun ja suomenkielisen version tästä julistuksesta, ja saatte varmaan materiaalin mukana sitten ja pääsette itse tutustumaan. Otetaan seuraava kuva. No niin, tämä on pitkään jo pari vuotta halunnut jotenkin löytää tämän, niin kuin, että miten tämä ilmaisisi tämän, että minkälaisia uusia mahdollisuuksia nyt voi olla niin kuin kotiseututyöllä, perinnetyöllä, harrastustyöllä, että mikä on se niin kuin riittävä voimallisin ilmaisutapa tai metafora siihen. Ja niin kuin tähän kuvaan se nyt kiteytyy. Mä oon ajatellut, että hiihtokisojen makkaran myyjä ansaitsisi Nobelin palkinnon. Ja selitykseni on siihen se, että kuka tässä yhteiskunnassa, jossa niin kuin suurimmat sisäisen turvallisuuden uhat liittyy tämmöiseen kansalliseen kahtiajakautuneeseen, niin kuka tekisi parempaa tämmöistä neutraalia yhteisöä yhteen tuovaa työtä, hyvinvoinnin edistämistyötä, sosiaalista ja kulttuurista kestävyyttä harjoittavaa työtä kuin makkaran myyjä hiihtokilpailuissa. Eli tavallaan ei yhtään minä vitsinä, vaan ajatuksena siitä, että se työ, joka on sitä sosiaalista liimaa luo tuonne meidän yhteisöihin, joka estää sitä polarisaatiota ja ehkäisee sitä kahtiajakautuneisuutta, niin se saa aivan uudenlaisen arvon nyt, kun me nähdään, että ne uhat tulee nimenomaan siltä alueelta, mitä liittyy tämmöiseen yhteiskunnallisen kokonaisturvallisuuteen. Ja jotta tämä ei jäisi tämmöiseksi nyt verkkokalvoille liikaa tämä makkaramyyjä ja Nobel-palkinto, niin otetaanpa seuraava kuva. Kokosin muutaman tuossa jo jokin aika sitten niin yhteiskunnallisia turvallisuusasiakirjoja, jotka muodostaa tämmöisen, voisi sanoa, että niin kuin asiakirjakollaasin siitä, että kuinka se sieltä on luettavissa se, että tämä äskeinen asia, että meillä tavallaan niin kuin kulttuurisen kestävyyden, sosiaalisen kestävyyden alueelta sieltä pahimmillaan niin kuin
niin kuin konkretisoituu semmoisia yhteiskunnallisia uhkia, jotka tuossa on esillä myös esimerkiksi turpotarkastelu, että niillä voi olla jopa tämmöinen niin kuin ulkopoliittinen ja ulko- ja turvallisuuspoliittinen riskitekijä ja uhkatekijä liittyen niihin, mutta ennen kaikkea niihin liittyy tämmöinen sisäisen turvallisuuden näkökulma. Eli kun arvot sirpaloituu ja tämmöinen niin kuin ääriajattelu lisääntyy, niin siihen ihan valtiotasolla nähdään liittyvä monenlaisia uhkatekijöitä. Ja Amerikastahan me tiedetään, että nimenomaan yllättäen ehkä täältä kulttuuristen oikeuksien, ihmisoikeuksien alueelta, niin on nyt noussut aika syviäkin jakolinjoja yhteiskuntaa, koska jotenkin sitä muutosta, joka on niin kuin tavallaan myönteinen muutos, niin sitä ei ole pystytty hallitsemaan. Se on jollakin tavalla, se on niin kuin lyönyt yli ja konservatiivinen väestö on kokenut niin kuin kaiken tämän kiihtyvän kehityksen jollakin tavalla itsellensä uhaksi. Ja yhtäkkiä tässä hallitsemattomassa tilanteessa niin meillä on syntynyt sisäisiä jakolinjoja nimenomaan tältä alueelta, mikä periaatteessa on niin kuin lähtökohtaisesti myönteinen ihmisoikeuksien, jakamattomien ihmisoikeuksien kasvusta onkin tullut yhtäkkiä suuria sisäpoliittisia ongelmia. Ja tämä on oikeastaan niin kuin se havaintojen poiminta tuolta turvallisuusasiakirjojen puolelta. Se ei ole missään kirjoitettuna ehkä kokonaisuutena, mutta se on kyllä niin kuin olemassa ja se on tiedostettuna, mutta se pitää ehkä tälleen löytää tämmöisen asiakirjakollaasin kautta. Ja tämän takia mä ajattelen, että makkaranmyyjä on se Nobelin arvoinen työntekijä tulevaisuudessa, että nimenomaan sen tyyppisellä työllä, joka liittyy siihen ihmisten yhteen tuomiseen, ehkä empatian kasvattamiseen kaikkia muita kohtaan ja hyvinvoinnin edistämiseen, niin siihen liittyy valtava semmoinen kysyntä ja sillä on valtava arvo maailmassa, jossa tältä alueelta saattaa tulla vakavia sisäisiä uhkia. Okei, mutta mennään eteenpäin. Tämä oli ehkä yksi näkökulma vain siihen, että mitä kaikkea se aineeton perintö tai perintöosaaminen, elävän perinnön osaaminen voi tuoda siihen kestävyysajatteluun. Jos nyt ajatellaan, niin tämä ikään kuin sisäisen turvallisuuden näkökulma on vain yksi kestävyyden alueista. Leena esitteli tuossa yhden kakkaran, tässä on toinen. Tämän kakkaran näkökulmana miettiä sitä, että miten se kulttuuri kytkeytyy. Voisi sanoa, että Leenan kakkarassa oli kulttuuriperintö, tässä on ehkä laajemmin tai vielä kulttuuri, millä tavalla se kytkeytyy näihin SDG-tavoitteisiin. Oikeastaan absoluuttista totuuttahan meillä ei ole. Siinä on yhtä paljon totuuksia kuin on asian tarkastelijoita. Ja oikeastaan niin kuin, minkä palveluksen ihminen voi itsellensä tehdä on se, että käy läpi, vaikka se hetken aikaa takapuolta puuduttaakin, niin käy läpi tämän Agenda 2030 -ohjelman ja pohtii sitä ja soveltavalla mielellä käy käsiksi siihen, että millä tavalla kukin näistä tavoitteista resonoi siihen minun omaan elämääni, miten se resonoi vaikka omaan organisaatioon. Ja niin kuin rohkealla mielellä miettii niitä sovelluksia. Että jos nyt ajatellaan, että vaikka tuosta SDG2 poimin, joka on mun suosikki, että meidän pitäisi päästä tämmöiseen ilmastoystävällisempään ruokavalioon, niin voi miettiä, että no mitkä siinä kulttuurissa nyt on semmoista, joka tällä hetkellä jollakin tavalla ruokkii nykyisiä niin kuin ruokavalintoja tai ostospäätöksiä ja minkälaista ruokakulttuurin perintöä minä kannan mukana, niin miksi se on sellainen kuin se on, mitä tulisi tapahtua, jotta se muuttuisi, millä tavalla minun ympäristön pitäisi tukea, kulttuuriympäristöni tukea sitä, että voisin siirtyä vaikka siihen itselleni terveellisempään ja ilmastoystävällisempään ruokavalioon. Niin tavallaan tämmöisellä soveltavalla mielellä niin SDG-läpikäyminen on mielekästä. Pelkästään jos lukee sitä ohjelmaa, niin kuin voi sanoa, että piru raamattua, niin silloin ei välttämättä kostu juurikaan, koska koko tuo agendaohjelma on kuitenkin tämmöinen valtionväliseen sopimiseen liittyvä iso ohjelmakokonaisuus, ja silloin sitä diplomatian raskasta kieltä, ja päähuomio on ehkä vielä kehittyvissä maissa. Mutta kun sitä lukee tällä soveltavalla ja ikään kuin rohkealla mielellä ja miettii sitä aina sen oman toiminnan kautta, niin löytää kyllä jokaisesta SDG-tavoitteesta sen kulttuurisen kytköksen. Kauan kamppailin aikoinaan tuon SDG-7 kanssa, joka liittyy tähän energiakysymykseen, mutta sitten lopulta niin kuin mietin, että esimerkiksi energiarakentaminen on tällä hetkellä, siihen liittyy aika paljonkin tämmöistä kulttuurista
näkökulmaa, että kun me rakennetaan tuulipuistoja, niin eipä taida olla sellaista tuulivoimalahanketta, johon ei liittyisi yhtä tämmöistä hallinto-oikeuskiistaa, että joku kokee, että tässä on kulttuuriympäristöä tai tärkeää maisemaa, jollakin tavalla kajotaan siihen ja totta, no, niin tekee siitä valituksen. Eli kyllä se meidän kokemus vaikka kulttuuriympäristöstä tai luontoympäristöstä, se liittyy myös vaikka energiarakentamiseen. Ja sitten taas toisaalla me suojellaan vanhoja merkittäviä vesivoimalaitoksia, koska ne on meidän mielestä rakas osa kulttuuriympäristöä. Eli kyllä se jonkinlainen kytkös sieltä aina löytyy. Ja näitä kakkaroita tosiaan tutkimalla, niin voi sitten pohtia sitä niin kuin oman toimintansa kautta. Mennään sitten vielä eteenpäin, nämä pari kuvaa jäljellä. Mulla oli vain tämmöinen logokartta tästä rahoituksen näkökulmasta, mutta ehkä avaan sitä silleen, Leenan luetteloakin jotenkin askel vielä pidemmälle, että olen nyt nähnyt henkilökohtaisesti, että tällä aineettoman kulttuuriperinnön sanoituksella niin on myönnetty jo tuolta kuusinumeroisia avustussummia osan näiden toimijoidenkin toimesta, joita tässä kuvassa näkyy, eli on yli 100 000 eurojen avustushankkeita lähtenyt aineettoman kulttuuriperinnön nimissä, ja tuolta Interreg Aurorasta, joka on ehkä semmoinen kuriositeetti vielä tässä, niin sieltä on jopa yli 1 000 000 euron hankekokonaisuus käynnistynyt aineettoman kulttuuriperinnön puolelta, eli tai tavallaan tähän sanoitukseen nojaten. Että toki nämä kaikki rahoittajat tietenkin rahoittaa joka vuosi miljoonilla ja kymmenillä miljoonilla, jopa 100 miljoonilla erityyppistä kulttuuritoimintaa, mutta on ollut niin kuin kiinnostavaa nähdä, että nyt tällä aineettoman sanoituksella on lähtenyt merkittävää hanketoimintaa käyntiin eri puolilta, myös sitä pientä, kaikki ei ole sitä suurta, että siellä on myös paljon mukavia pieniä avauksia, ja tämän puheenvuoron jälkeen kuullaan tuosta maa- ja metsätalousministeriön tuesta, joka meidän Taiken kautta on nyt jaossa, eli tämä harvaan asuttujen alueiden tuki, niin sielläkin on tämä aineeton kulttuuriperintö yksi semmoinen niin kuin mahdollinen tukitoiminnan muoto. Sitten otetaan vielä minuutti aikaa. Otan sen kolmannen. Jos muistatte nämä Sammon kolme hyvää, mitä Sampo jauhaa, niin ehkä kolmas oli nyt sitten se osaamisen kehittämisen mahdollisuudet ja ehkä jopa tämmöisen osaamisen viennin mahdollisuudet. Me kaikki ollaan tietoisia siitä, että tässä kestävän kehityksen tarkastelussa niin Suomilla on tällä hetkellä aika korkea profiili maailmalla. Me ollaan useamman kerran oltu tuossa kestävän kehityksen maavertailussa kärjessä. Toisaalta meistä on myös tämmöisiä tietoja maailmalle jaettu, että meidät on valittu useamman kerran maailman onnellisimmaksi maaksi. No, suomalaiset itse tietää, että näiden hehkuttavia otsikoiden takana on myös nuorten pahoinvointia ja esimerkiksi Euroopan rasistisimmaksi koettu maa. Ollaan semmoinenkin äänestys ikävä kyllä voitettu. Eli ehkä tämä nyt ei ole niin kuin koko totuus, mutta tämä ehkä kansainvälisesti tarkastellen niin asettaa meidät kuitenkin jonkunlaisen semmoisen odotushorisonttiin, että ehkä tämmöiseltä maalta, joka kuitenkin niin kuin on näillä vertailuasteikoilla osoittautunut, että joitain asioita on tehty oikeinkin, niin voi odottaa, että esimerkiksi tällä kestävän kehityksen ja aineettoman kulttuuriperinnön puolella, niin suomalaisilla olisi jotain kiinnostavaa sanottavaa. Ja ehkä tähän liittyy nyt sitten tämmöiseen ikään kuin positiiviseen odotusarvoon se, että miten me onnistumme nyt sitten kehittämään tämän sosiaalisen ja kulttuurillisen kestävyyden aineettoman kulttuuriperinnön alueelta uutta osaamista. Onko siinä joku uuden kansainvälisen yhteistyön verkostoitumisen kenties tulevaisuus, arvopohja ainakin, mutta että löytyykö sitten vielä jotain väyliä kehittää ihan semmoista niin kuin kansallista osaamista tähän liittyen, niin mun mielestä se on kysymys, jota pitäisi paitsi viranomaisten tarkastella, niin myös näiden meidän toimijoiden, jotka tällä alueella nyt tällä hetkellä niin kuin sitä omaa toimintaansa kehittää ja miettiä, että onko meillä jotain erityistä osaamista tähän liittyen. No, viimeiseen kuvaan mennään ja taidan minuutilla ylittää oman aikani. Ja kysyin nyt tällä hetkellä trendaa niin kovasti tämä meidän tekoäly ja GPT-chat, niin mä kysyin tekoälyltä, että voisiko tekoäly niin kuin pohtia sitä, että mitä se uusi osaaminen tulevaisuudessa voisi olla. Ja annoin vähän kontekstia, että tähän kestävän kehitykseen ja aineettoman kulttuuriperintöön se saisi mielellään
liittyä, niin tekoäly pamautti mulle vastauksen, että se olisi varmaan tämmöinen kulttuuriperintöön nojaava kestävä turismi tai matkailu, joka voisi olla yksi tämmöinen kehittämisen osa-alue. No mikä ettei, tämä ei ole mikään uusi ajatus sinänsä, mutta tykkäsin tuosta tekoälyn vastauksesta siinä, että siellä mainitaan kuitenkin se, niin kuin se perinteen harjoittajien yhteisöihin liittyvä osaaminen. Ja siitä sain mieleeni muistumaan, että se on kyllä yksi vaativimpia osaamisalueita, niin kuin yhdistää se kestävä matkailu tähän niin kuin yhteisön kanssa toimimiseen, koska siinä yhdistyy tavallaan kaksi niin erityyppistä osaamisaluetta, niin kuin sen verran kun mitä tunnen matkailutoimijoita ja sitten toisaalta tämmöisiä yhteisö, koordinaattoreita ja osaajia, niin en ole vielä semmoista henkilöä nähnyt, jossa nämä kaksi ominaisuutta oikein täydellisellä tavalla yhdistyisi. Ehkä tämä on sitten sitä tulevaisuutta. Sori Leena, 2 minuuttia meni yli. Kiitos Antti. Tosi mukava, että pääsit avaamaan meille tätä laajempaa kokonaisuutta ja paljon sinua kuulen, mutta aina onnistut minut yllättämään. Tosi mukava, kun lopettelit tähän tekoälyyn ja matkailuun. Minä luulen, että tämä on semmoinen tematiikka, joka kiinnostaa montaa meidän osallistujaa täällä. Mutta hei, näin, että Susanna Taikestani pujahdit myöskin sisään, niin laitappa sieltä vaan kameraa ja mikkiä auki. Tosiaan. Mä oon Susanna Mäki-Ovestäns-Taikesta ja vastaan meillä tästä harvaan asutun maaseudun erityisavustuksesta. En tiedä, esittelikö Antti tuossa, tai nyt on varmaan kaikille tuttu, mutta OKM:n asiantuntijavirastosta päivää. Tämä erityisavustukset harvaan asutun maaseudun kulttuuritoimintaan. Tämä tulee maa- ja metsätalousministeriöltä ja sieltä harvaan asuttujen alueiden parlamentaarisen työryhmän päätöksellä. Meidän kautta on sitten päätetty jakaa harvaan asutulle maaseudulle yhteensä 5 miljoonaa euroa. Aika huippusumma. Ensin päätettiin jakaa 3 miljoonaa euroa, mutta kaikki on kyllä ollut silmin nähden tyytyväisiä tähän avustusmuotoon, joten sitten saatiin 2 miljoonan euron lisärahoitus. Ja sen turvin minäkin olen nyt tässä sitten kertomassa teille tästä avustuksesta, koska meillä on vielä nyt sitten 3. hakukierros tänään avautunut ja ehditte tekin sitten mukaan hakemaan avustusta. Jos joku on kuullut tästä avustusmuodosta aiemmin ja on oikein tarkkasilmäinen ja korvainen, niin tämä on se hakumuoto, jonka nimi oli alun perin erityisavustukset harvaan asuttujen alueiden kulttuuritoimintaan. Mutta otsikkotasollakin nimi vain on muuttunut ja nyt puhutaan harvaan asutusta maaseudusta, koska se menee sitten paremmin yhteen tämän luokituksen kautta. Elikkä tätä avustusta jaetaan Suomen ympäristökeskuksen mukaisen kaupunkimaaseutuluokituksen mukaisesti harvaan asutulle maaseudulle. Meidän hakuilmoituksesta löytyy kartta. Ja sitä kannattaa klikata auki ja katsoa sieltä, että missä päin itse toimii. Toi harvaan asuttu maaseutu näkyy siinä kartalla vihreänä. Ja pääosin sille vihreälle alueelle me myönnetään avustusta. Eli lähtökohtaisesti alueet, jotka sijaitsevat kaukana isoista keskuksista ja on hajanaista asutusrakennetta siellä, niin ne on hama-alueita, mutta tämä on kyllä yllättänyt aika monet hakijat, että ajatellaan, että asutaan maaseudulla ja harvaan asutulla maaseudulla, mutta se luokitus voi ollakin aivan joku muu. Tässä on nyt vähän listaa tästä. Tämäkin näkyy meidän hakuilmoituksesta. Nämä ovat vain esimerkkejä. Näitä ei kannata missään nimessä tuijottaa, vaan vapaasti miettiä sen oman alueen tarpeita ja omaa toimintaa ja muuta. Täällähän on aineeton kulttuuriperintö mainittu tällä listalla. Hurjasti niitä hakemuksia ei ole vielä tullut, mutta ehkä sitten odotetaan teiltä lisää tällä 3. ja toistaiseksi viimeisellä kierroksella. Että näköpiirissä ei ole nyt uutta rahoituskierrosta tälle avustukselle. Tällä listalla mainitaan kuntien väliset kulttuuriyhteistyöhankkeet,
ja nekin voi olla jonkinlaisia aineettoman kulttuuriperinnön hankkeita. En tiedä, onko täällä kuulolla nyt yhtään kuntien edustajia, mutta tämä on semmoinen, että mä oon huomannut, että tämä vähän sekoittaa hakijoiden päitä tämä hamakunta-asia, mille me jaetaan myöskin avustusta. Eli ne, jotka ei ole kuntien edustajia tai hamakunnista, niin voi sulkea korvansa, mutta mä ihan pari sanaa tästä asiasta sanon. Eli tällä kolmannella hakukierroksella ollaan nostettu esimerkiksi myös nämä kuntien väliset kulttuuriyhteistyöhankkeet. Hakijana tulisi olla hamakunta. Hamakunta on kunta, jossa on yli 50% harvaa asuttua aluetta. Siellä siis voi olla jotain muutakin, ydinmaaseutua tai kaupunkia tai muuta, mutta pääosin sitä hama-aluetta. Ja semmoiset kunnat voi sitten yhteistyössä toisen kunnan kanssa hakea avustusta, mutta hankkeen toimenpiteiden tulee toteutua siellä hamakunnassa. Tämä on melkeinpä semmoinen asia, että jos yhtään pohditte tällaista hanketta kuntien edustajat, niin kilautelkaa vaikka meikäläiselle, niin mietitään sitä sitten yhteistyössä. No nyt mä olen luvannut nostaa esimerkkejä meidän rahoitetuista hankkeista ja meillä on ykköskierroksen hankkeen saajat nyt vasta selvillä tässä kohtaa. Kakkoskierroksen päätökset tulee helmikuun loppuun mennessä. Niin sieltä ykköskierroksella nostin nyt sitten, jaha, kattokaas, mulla olikin täällä aivan muuttijat vielä välissä, mutta mä menen tuonne esimerkkiin nyt, koska mä pelkään, että mun aikani loppuu. Mä oon nimittäin 3 hakuinfoa pitänyt tälle viikolle jo, ja ollaan vasta keskiviikossa, ja ne on kestänyt 1,5 tuntia, niin mä jännitän, että mä jaarittelen aivan turhan paljon. Mutta mä haluaisin nostaa esiin tämän Hailuoto-seuran hankkeen. 40 000 euroa Hailuotoon Pohjois-Pohjanmaalle meni ekalla hakukierroksella hailuotolaiselle Tikkuröijylle pysyvän näyttelypaikan ja neuvontapisteen luomiseen. Ja tämä on erittäin hieno hanke. Nähtiin heti, että tämä tulee tarpeeseen ja on selkeä ja simppeli toteutuksessaan. Jos joku ei tiedä, mikä Tikkuröijy on, niin se on pesemättömästä Suomen lampaan langasta neulottu perinneneule, ja sitä on siellä Hailuodossa neulottu 1800-luvun alusta lähtien. Ja villalangat on siellä omatoimisesti kerätty 1900-luvun puoleen väliin asti, ja ilmeisesti silloin on sitten lampaanhoidosta aika pitkälle luovuttu siellä. Mutta tämän hankkeen tausta on sellainen, että Hailuotoon on perustettu Tikkuröijy-piiri. Siellä on nyt jollain mikrofoni päällä. Vähän kaikuu tänne päin. Eli Tikkuröijy-piiri on perustettu vuonna 2014, ja se kokoontuu talvikuukausina Hailuodon vanhassa pappilassa. Tämä Tikkuröijyhän on päässyt aineettoman kulttuuriperinnön luetteloon vuonna 2018. Tämä piiri on kokoontunut korona-aikaankin Zoomissa, ja nykyään sitten hybridisti Zoomissa ja samaan aikaan Hailuodossa. Ja parisen vuotta heillä on toiminut Facebook-ryhmäkin, jossa on yli 3000 jäsentä 17 eri maasta. Sitten siellä järjestetään Tikkuröijypäiviä, ainakin pari vuotta on järjestetty sellaista tapahtumaa. Ja vuoden 2021 alusta lähtien jokainen Hailuodossa syntyvä lapsi on saanut Hailuodon kunnalta oman Tikkuröijyn, eli Pikkuröijyn. Ja siellä on yhdessä neulomisella huomattu olevan tämmöinen voimaannuttava merkitys, ja neuleperinteen vaaliminen, niin se ei kyllä katso sitten ikää eikä sukupuolta eikä kansallisuuttakaan. Joten Hailuoto-seura on huomannut, että kun tämä neulomisen kiinnostus on kasvussa, niin olisi sitten tarvetta tämmöiselle näyttelylle ja neuvontapisteelle. Siinä perinteen ylläpitämistä päästään siirtämään
eteenpäin. Ja tällä Taiken Hama-avustuksella sitten tehdään näyttely, joka sijoitetaan sinne Galleria-luotoon. Ja ilmeisesti nyt aluksi ainakin niin kesäkuukausina olisi sitten tämä näyttely auki. Ja siellä on tosiaan sitten neuvontapistekin. Tämä näyttely on osa Oulu 2026 kulttuuripääkaupunki tapahtumaa ja kirjattu sinne kulttuuripääkaupunkihakemukseenkin. Siellä on nyt Hailuodossa tilan remonttisuunnitelma työn alla ja lähinnä maalaus- ja sähkötöitä tehdään hankkeen puitteissa. Ja lisäksi sitten hankkeessa haastatellaan näitä vanhempia neulojia, joista muutama on vielä elossa. Kerätään muistitietoa. Hailuodon koululaiset osallistuu siihen näyttelyn suunnitteluun ja uusien tikkuröijypohjausten neuleiden suunnitteluun. Ja kesällä olisi sitten tarkoitus olla tuon näyttelyavajaiset. Hailuodossa hanke on otettu erittäin positiivisesti ja innostuneesti vastaan, että selkeää tarvetta siellä on huomattu tälle ja tilausta. Täällä on vielä muutama upea kuva näistä neulojista. Näin. Tästä hausta vielä nyt sitten voin peruuttaa tänne taaksepäin. Tämä tärkeä asia, jos nyt innostutte tästä hausta ja haluatte lähteä tätä hakemaan, niin avustus on tosiaan suunnattu rekisteröidyille yhteisöille, eli yhdistykset, kunnat, osakeyhtiöt, osuuskunnat esimerkiksi voi tätä hakea, mutta toiminimille, yksityishenkilöille tai työryhmille tätä avustusta ei jaeta. Ja tärkein seikka onkin tuo Hama-alueella. Pääosin tulee hankkeen toimenpiteiden tapahtua. Mutta mikäli teidän yhdistys tai yhteisö on rekisteröity jonnekin muualle kuin Hama-alueelle, niin se ei tosiaan haittaa, että hankkeen toimenpiteitä vaan sinne vihreälle, kartan mukaiselle vihreälle alueelle, niin hyvin menee. Ja ensimmäisellä hakukierroksella minimimyöntö oli 5000 euroa, mutta nyt näille kahdelle seuraavalle hakukierrokselle, kakkoskierros on takana ja kolmoskierros nyt käynnissä, niin näissä minimimyöntö on 10 000 euroa. Ja tärkeää tässä on se, että huomioida se, että 100% avustusta näille ei myönnetä, vaan siellä pitäisi olla pikkasen oma rahoitusosuuttakin. Joillekin saattaa vaikka EU-hankkeet ja LEADER-hankkeet olla ihan arkipäivää, niin sieltä varmaan muistuu mieleen, että se avustusprosentti voi olla vaikka 80-90%, mutta meillä ei ole mitään tämmöisiä prosenttimääriä, kunhan ei 100% haeta. Eli avustus ei voi kattaa kaikkia hankkeen kustannuksia. Ja nyt kun kolmoskierroksella haette tätä avustusta, niin päätökset tulee kesäkuun loppuun mennessä, että turvallisinta on sitten aloittaa se hanke, suunnitella aloitettavaksi heinäkuun alussa, mikäli hankerahoitus teille myönnettäisiin. Ja käyttöaika on aina ensi vuoden loppuun saakka. Mutta jos teillä on jo ideoita ja jotain ajatuksia käynnistynyt, niin tältä vuodeltakin hyväksytään kaikki kustannukset 1.1.2023 alkaen. Ja tässä vielä nyt muutama speksi sitten. Haku alkaa 15. helmikuuta, eli tänään on jo auki. Ja haku päättyy kuukauden päästä 15. maaliskuuta kello 16, tasan tarkkaan kello 16. Et 5 yli ei pääse enää lähettämään hakemusta. Ja tässä kannattaa huomioida se, että kun nämä hakemukset jätetään sisään meidän sähköisessä järjestelmässä, niin yhteisön puolesta pitäisi olla nämä suomi.fi-valtuudet kunnossa, että käykää siellä jo heti nyt tässä alkupuolella niin kokeilemassa, että pääsettekö edustamaan sitä teidän yhteisöänne ja pääsette varmasti allekirjoittamaan hakemukseen. Nämä hakemukset arvioi asiantuntijapaneeli, eli taiteen alan asiantuntijoista koostuu meidän paneeli ja tietysti sitten pystytään myös pyytämään arvioita
muilta ulkopuolisilta asiantuntijoilta, jos tulee sellaisia hakemuksia, mitä me ei itse ihan osata. Mitäs aikataulu sanoo? Minuutti kaksi. Jäljelläkö? Vai yli? No, suurin piirtein jäljellä. No niin, minuutti kaksi. Hei, pikkasen oli puhetta, että olisi voitu käydä läpi tämmöistä hyvän hakemuksen sisältöä, mutta mä nyt nopeasti vilautan nämä diat, mitä mulla on jäljellä tässä. Eli tätä huolellisesti täyttäkää hakulomake, lukekaa hakuilmoitus. Siellä on kaikki tarpeellinen mainittu ja pitäkää se auki siinä suunnittelussa. Selkeä ja kirkas työsuunnitelma rautalangasta väännätte meidän arvioitsijoille, että mistä siinä on kysymys. Arvioija ei välttämättä tunne teidän toimintaa, vaikka ympäri Suomea meillä onkin porukkaa arvioimassa, niin ei välttämättä tunne teitä eikä tunne teidän ideaa. Realistinen budjetti, todellinen rahoitustarve ja kohde, ja sitten vielä silleen, että työsuunnitelmasta löytyy sen budjetin sisällöt ja toisinpäin. Jonkin verran liitteitä siellä pyydetään. Kattokaa, että nekin on kunnossa. Tämä on niinku tärkeintä, että välillä tulee sellaisia hakemuksia, missä ajatellaan, että me tunnetaan jo puoliksi tai kokonaan se teidän hankkeenne, niin ihan alusta asti konkretisoitte ja innostavasti kirjoitatte, mistä on kysymys. Ja hei, meillä on tulossa tai käynnissä tämä HAMA-työpajakierto, että tosiaan 3 kuntaa takana ja 3 paikkakuntaa edessä. Tästä näkyy nämä meidän kiertuepäivät ja ei tarvitse paikan päälle tulla. Vähän laajempi esittely HAMAsta sitten on myös etänä jokaisessa näissä mahdollista. Niin käykää kurkkaamassa taike.fi ja sieltä löytyy tämä työpajakiertojen aikataulu ja ilmoittautumislinkit. Ja jos ei löydy, niin olkaa sitten vaikka meikäläiseen yhteydessä. Täältä löytyy minun sähköpostiosoitteeni. Kiitos Susanna. Laitatko hetkeksi vielä kameran päälle? Voit lakata jakamasta. Kiitos esittelystä. Ihanaa, kun pääsit. Ja ollaan kyllä museovirastossa tosi paljon iloittu tästä HAMA-hausta ja rahoituksesta ja siitä, että aineeton kulttuuriperintökin on siellä erityisesti mainittu. Mutta Mika Virkkala voitaisiin sitten seuraavaksi pyytää tänne Suomen kulttuurirahastosta. No niin, hei vaan kaikki ja kiitos kutsusta tähän mielenkiintoiseen aamupäivään. Aina pitää kysyä, että kuuluuko. Kuuluu, näkyy. No niin, hyvä. Joo, eli Suomen kulttuurirahasto nimestään huolimatta, tällä kertaa en tule niin kuin aikaisemmat puhujat valtionvirastosta. Suomen kulttuurirahasto nimestään huolimatta on eturyhmistä ja instituutiosta riippumaton henkisesti ja taloudellisesti itsenäinen kulttuurin tukija, eli yksityinen säätiö, jonka sääntömääräinen tarkoitus tuohon kirjoitettukin, suomalaisen kansallisen, henkisen ja taloudellisen viljelyn vaaliminen ja kehittäminen. Eli yksityinen säätiö, joka on itse asiassa perustettu jo varsin kauan sitten, tämä lähtökohta. Mä kerron taustaa siksi, että tämä vähän ehkä avaa sitä myös meidän niin kuin toiminnan periaatteita ja perustaa Suomessa. Että tämä yksi tulkinta, että miksi nimi on Suomen kulttuurirahasto, tarkoittaa, että tämä lähtökohta on ollut hyvinkin kielipoliittinen. Että tuolla 30-luvulla joukko nuoria aktiiveja huomasi maisteri Puntilan johdolla, että Suomessa on jo paljon ruotsinkielistä kulttuuria tukevia säätiöitä. Tarvitaan suomen kielelle oma säätiö suomenkielisen kulttuurin tukemiseen. No sittemminhän tietysti tämä periaate on muuttunut ja meidän toiminta ei perustu mitenkään enää kielipoliittisiin valintoihin, mutta näin se lähti liikkeelle. Ja varsin laajalla koululaiskeräyksellä, missä kansakoululaisia kielisi ovelta ovelle. Eli ihan tämä alku on ihan tavallisten suomalaisten keskuudesta kerätyllä pääomalla kerätty. Toki sitten on tullut jo alkuvaiheessa vähän isompia ja merkittäviä suurlahjoituksia. Ja sitten tässä vuosien varrella niinkin, että nyt sitten tällä hetkellä Suomen kulttuurirahasto on yksi Suomen ja taitaa olla yksi Euroopankin suurimmista
kulttuurin tukijoista ja yksityistä säätiöistä, että hieman vajaa 2 miljardia on nyt sitten tämä kaiken kaikkiaan tämä rahaston varallisuus, mistä sitten näitä apurahoja voidaan ja tukea suomalaisen kulttuurin hyväksi jakaa. Ja miten tämä sitten ankkuroituu koko Suomeen, niin jo varsin rahaston niin kuin alkuvaiheessa tuolla 60-luvun taitteessa todettiin, että ollakseen niin kuin kansan ja koko Suomen pulssien tarvitaan tämmöinen maakuntarahastojärjestelmä. Niinpä perustettiin silloin vähän eri vaiheina, mutta kuitenkin nyt kaiken kaikkiaan 17 maakuntarahastoa ja niiden perustamisvuodekin näkyy tuossa. Tämä tarkoittaa sitä, että näin niin kuin toiminnallisesti rahastolla on kussakin maakunnassa toimihenkilöitä ja kussakin maakuntarahastossa hoitokunta, jotka sitten käytännössä käsittelee näitä apurahapäätöksiä. Ja se meinaa sitä, että meillä on kumminkin semmoinen noin 200 luottamushenkilöä ympäri Suomea, jotka on varsin hyvin perillä siitä, mitä siinä eri puolilla Suomea eri alueilla tapahtuu. Ja tämä on semmoinen, mitä me pidetään niin kuin ihan kantavana vahvuutena kulttuurirahastossa. Apurahoja jaetaan aika monta kertaa vuodessa, että meillä on niin kuin 4 hakuaikaa, tammikuu, maaliskuu, elokuu ja lokakuu. Niin tuohon nyt on livahtanut vielä yksi vanha päivämäärä, tämä tammikuun haku meidän tänä vuonna alkoi 16. päivä ja päättyi sitten 10. päivä helmikuuta. Tämä tammikuun haku aina päättyy meillä helmikuussa. Mutta että niin kuin näitä erityisapurahoja on maaliskuussa ja elokuussa, mutta näitä niin kuin päähakuajat meillä on lokakuun haku ja tammikuun haku. Ja lokakuun haku on se meidän ikään kuin valtakunnallinen haku ja tammikuun haku on sitten kaikkien näiden 17 maakuntarahaston hakuaika, joka juuri päättyy nyt 10. päivä, eli viime perjantaina, ja nyt sitten meillä juuri käsittely alkaa. Ja sitten toukokuusta lähtien, toukokuun puolivälin jälkeen nämä nyt haetut apurahat ovat käytettävissä. Apuraha myönnetään tieteen, taiteen ja kulttuurin eri aloilla toimiville henkilöille, työryhmille ja yhteisölle. Mainitun keskusrahaston ja 17 maakuntarahaston kautta. Ja nyt tämä käytettävissä aikaa ei salli mun avata tarkemmin näitä apurahojen hakuohjeita. Meillä on tosi hyvät ohjeet ja kannustan, niin kuin Susannakin sanoi tuossa äsken, että kaikki tieto löytyy verkkosivuilta, jos vaan on malttia ja aikaa lukea läpi ohjeita. Mutta sieltä löytyy kaikki tieto ja niihin kannattaa perehtyä aina hakuaikaa ennen hyvissä ajoin, että pääsee sen hakemuksen kimppuun sitten ajoissa. Nämä hakuajat on tämän näköisiä noin niin kuin keskimäärin, katoin muutamia vuosia. Me saadaan lokakuussa noin 10 000 hakemusta, mistä myönnetään noin 1 000 apurahaa. Tässä tammikuun haussa maakunnille samoin saadaan koko luokkaa 10 000 hakemusta, joista noin 1 000 apurahaa joka vuosi myönnetään. Ja vaikka sitten meillä on erilaisia erityisapurahoja, mitkä nämä välillä hämää hakijoita, että kun puhutaan taidetta kaikille apurahoista ja puhutaan maakuntarahastojen painopisteistä eri vuosina, ja samaan aikaan sitten kuitenkin valtaosa apurahoista aina myönnetään ihan perinteisille hankkeille, mitkä tarkoittaa työskentely tai kuluapurahaa sitten taiteen tai tieteen parissa. Että ei kannata niistä erityisapurahoista tai painopisteistä yksinomaan hämääntyä, että ne ei poista sitä meidän perusleipää, eli ihan tavanomaisia tieteen ja taiteen apurahoja. Mutta tähän tämän päivän teemaan liittyen erityisesti tuo maakuntarahastoista myönnettävät kotiseutotyön apurahat on kyllä tosi hyvä työkalu ja hyvin käytettykin väline näiden kulttuuriperinnön, aineettoman perinnön projekteille. Esimerkkejä kysyttiin, niin mä muutamia kaivoin. Ihan viimeisimpiä meidän päätöksiä on nyt viime marraskuulta. Rahasto tulee tukemaan romanikielen ja kulttuurin elvyttämistä ja romanitaidetta ja kulttuuria 1 000 000 eurolla seuraavan 7 vuoden aikana. Ja tämä sitten kytkeytyy opetuslaitoksen romanikielen elvytysohjelmaan, jossa sitten nämä meidän tuki kytketään näihin toimenpideehdotuksiin, 11 toimenpideehdotuksiin.
Sitten saamen kieli ja saamen kulttuuri on ollut semmoinen kyllä niin kuin tosi pitkäaikainen. Ehkä 90-luvun lopulta saakka on tuettu saamen kielen säilymistä tukemalla esimerkiksi kielipesien ja kielen opetuksen toteuttamista eri tavoin. Tässä on yksi esimerkki. Taitaa olla vuodelta 19, kun menettiin 300 000 euroa ketterä korkeakouluhankkeen opiskelijoille, ja tämä on mennyt sitten Oulun yliopiston Gielakas-instituutin ja kasvatustieteen tiedekunnan järjestämän hankkeen kautta. No sitten tämmöisiä aika viimeaikaisia asioita on ollut tuota, niin se, että tämä nyt ei, nämä kaksi aikaisempaa, tämä Kansanmusiikki-instituutin esimerkki nyt ei varsinaisesti ole maakuntarahastoista tehty myöntö, mutta meillä entistä enemmän on, kun puhutaan vaan nyt, meillä on yksi ja sama säätiö, missä jaetaan apurahoja eri tavoin, että nämä nyt sitten on ollut keskusrahaston tekemiä päätöksiä, että esimerkiksi Kansanmusiikki-instituutti sai aikanaan 100 000 euroa tähän UNESCO-prosessin valmisteluun läpiviemiseen, ja ainakin voi sanoa, että varmaan niin kuin näin apurahan myöntäjän näkökulmasta, niin tässä ainakin nyt niin kuin tuli onnistuminen, että toivottavasti apurahakin sinne merkkasi jotakin. Kainuun rahasto on myöntänyt taannoin. Runolauluakatemian kannatusyhdistys sai 35 tonnia. Ja sitten Kainuun opisto on saanut niin ikään romanien syrjintäkokemuksia sen teatterimenetelmän avulla toteutettu projekti. Ihan loppuun näitä vielä kuvan. Tästä taitaa olla pari vuotta sitten meidän kulttuurirahaston aina tässä nyt helmikuun lopussa viettää vuosijuhlaansa, niin silloin on näitä palkinnonsaajan Järvelän Mauno, joka edustaa nyt kyllä sitten tätä aineettoman perinnön toimintaa parhaimmillaan, niin sai sitten yhden meidän palkinnoista. Mainitsin, että semmoinen vajaa 2 miljardia on se varallisuus, mistä apurahoja voidaan nykyisin jakaa, ja tässä näkyy nyt sitten viimeisen 10 vuoden ajalta myöntösummia. Eli tuosta 2021 on ollut sitten keskusrahaston kautta 27 miljoonaa ja maakunnista 15 miljoonaa, mutta että suunta on kumminkin onneksi kasvava, ja koko luokkaa yli 50 miljoonaa vuodessa sitten käytetään näiden apurahojen, ja sitten kulttuurirahastolla on myös omia kulttuuri- tai ylipäänsä hankkeita tai kulttuurihankkeita, ehkä joista niin kuin suurimpana moni tunnistaakin esimerkiksi tämän Taidetestajat-hankkeen, millä viedään 8-luokkalaisia kulttuurikohteisiin, mutta koko luokkaa yli 50 miljoonaa käytetään tieteen ja taiteen edistämiseen. Siinä lyhykäisyydessään katsaus. Mä lopetan kalvojen jakamisen mä en sitä tehnyt kalvoa, kun Susannalla oli itse, mä tiesin, että Susannalla on varmaan hyvä kalvo, niin siitä minkälainen on se hyvä hakemus, niin mä ehkä palaan siihen vielä, että siinä oikeastaan oli tosi hyvin kiteytetty ne olennaiset siitä, ja mä oon tavannut vastata aina kysyjille, että mitä, missä, milloin, kuka tekee ja mitä se maksaa. Että kun näihin kysymyksiin hakija hakemuksessaan vastaa, niin sitten on jo tosi pitkällä siinä hakemuksessa, että aina valmistautua siihen, että vaikka se on itselle yleensä maailman tärkein ja se on kovin lähellä ja se on niin kuin sydämen asia saada tämä asia läpi, mutta se lukija, joka sitä arvioi, oli se rahoittaja sitten taike tai valtion muut elimet tai eri ministeriöt, EU-välineet tai sitten suomalaiset säätiöt, niin aina se lukija on pakostakin aika paljon etämällä siitä, että harvoin on niin, että lukija tuntisi prikulleen yhtä hyvin kuin se itse kirjoittaja. Eli siinä kannattaa pikkasen ottaa etäisyyttä siihen ja luetuttaa se jollakin tuttavalle, joka ei ehkä ole niin lähellä sitä projektia ja suunnitelmaa, että hei, ymmärrätkö, mitä mä tässä aion tehdä? Ja vähän sparrata sitä omaa hakemusta ulkopuolisella, että saa sen sävyn siihen hakemukseen ja sen niin kuin ytimekkyyden niin, että sitä niin kuin nopealla silmäyksellä aika pian pääsee selville, että mitä aiotaan tehdä. Että meillä ei niinkään sitä hakemuksen pituutta arvosteta, vaan enemmänkin selkeyttä ja napakkuutta, että se viesti tulee nopeasti selville.
Ja sitten niiksi, kun meillä oikeastaan niin kuin vielä sen verran palattu, niin kuin näitä apurahatyyppejä on niin kuin kaksi. Meillä on työskentelyapurahat, jotka tarkoittaa elinkustannusten kattamista taiteen ja tieteen ammattilaiselle. Ja sitten on kuluapurahat, joita voi hakea sekä henkilöt että yhteisöt. Yhteisöt voi hakea vain kuluapurahoja. Niin niissä kuluapurahoissa ihan se yksi välttämättömin liite on se budjetti. Ja nähdään, mihin raha menee, minkälaisiin eriin. Ja sitten myös se, että se toinen puoli budjetti, että miten sitä aiotaan rahoittaa. Että siinä voi olla kokonaan se haettu apuraha, mutta tyypillisesti on myös muuta rahaa. Että meillä ei ole tämmöisiä omarahoitusosuusprosenttivaatimuksia ollenkaan. Että se voi olla kokonaankin apurahalla, mutta sehän riippuu projektin koosta ja projektin tyypistä. Että monesti on monirahoitteisia, mistä sitten kulttuurirahasto on osarahoittaja. Ja sen verran vielä sitten ehkä sen tämän päivän muihinkin puheenvuoroihin liittyen ja tota niin, kokemuksia siitä, että kyllä meillä on minäkin havainnut näissä meidän omissa rahastoissa, missä työskentelen, niin myös, että hakijat on onnistunut myös luomaan semmoisen systeemin, että on haettu sitten yksityinen toimija hakenut sitten sen EU-rahoitushankkeen omarahoitusosuutta sitten kulttuurirahastolta. Se on mahdollista, että meidän rahoitusta voi käyttää sitten siihen vivuttamiseen. Ja se vaan vaatii sitten sen, että koska meidän tietysti päätöksentekohan on erillistä ja me ei olla synkassa näiden muiden rahoittajien kanssa, että sitten pitää tavallaan osata se vaan jaksottaa oikein ja hakea meiltäkin ajoissa sitten. Näin muutamia esimerkkejä on ja ihan hyvin on myös onnistunut. Hyvä. Kiitos Mika tosi paljon hyvästä esityksestä ja vielä näistä viimeisistä vinkkeistä ja summauksista. Tämän aivan tunnustamme. Toi on oikein hyvä metodi, että ota sieltä joku lähipiiristä, joka ei sitä sinun rakasta asiaasi niin hyvin tunne. Niin ymmärrätkö, mistä on kyse ja mille haetaan? Kiitos tosi paljon Mika sinulle tästä. Ihanaa, kun pääsit mukaan. Kiitos. Jatketaanpas ohjelmassa. Kukas meillä tulee sitten seuraavaksi lauteille? Sini Yläsaari, Savonluotsi Leaderistä kertoo sieltä teidän AIKU-hankkeesta, mistä on aineettoman kulttuuriperinnön hankkeita erityisesti tuettu. Ole hyvä. Joo, eli aiheena on minulla elinvoimaa elävästä perinnöstä Leader-tuen avulla. Ja tosiaan työskentelen hankeneuvojana Savonluotsi Leaderissä Savonlinnan alueella. Ja tämä esitys etenee sillä tavalla, että lupasin antaa perustietoa Leaderistä ja Leader-rahoituksesta tähän alkuun ja sitten esimerkki tai oikeastaan useampia esimerkkejä aineettomaan kulttuuriperintöön myönnetyistä hankerahoituksista meidän seudulla. Ja sitten loppuun vielä käytännön vinkkejä Leader-tuen hakemisesta ja hankkeen toteutuksesta. Ja lähdetään liikkeelle tästä, että mitä tämä Leader nyt on, jos kaikille tämä ei ole aivan tuttu. Leader-toiminta on yhteisölähtöistä paikalliskehittämistä. Ja se on siis ihmisten ja yhteisöjen aktivointia, toimintaa, neuvontaa ja rahoitusta, että ne kaikki hyvät ideat, mitä täällä ihmisillä on, saadaan rahoitettua ja toteutettua. Ja maaseuturahoitusta myönnetään yrittäjien, yhdistysten ja muiden yhteisöjen hankkeille. Koko Suomessa on 52 Leader-ryhmää ja Leader-toiminta kattaa kaikki Suomen maaseutualueet, eli noin 2,5 miljoonaa ihmistä. Ja meidän tavoitteena on elinvoimainen ja virkeä maaseutu. Leader-toiminta perustuu siihen, että paikalliset ihmiset itse tietää, että mitä ne haluaa kehittää ja miltä sen oman kotiseudun tulee näyttää ja tuntua, ja miten se tehdään viihtyisäksi. Ja Leader-ryhmä toteuttaa omilla paikallisen kehittämisen strategioilla tämmöistä CAP-suunnitelmaa, joka nyt on itse asiassa uusi rahoituskausi nyt alkamassa juurikin tänä vuonna, ja kestää tuonne vuoteen 2027 asti. Ja koko CAP-suunnitelmassa Leader-ryhmien rahoitus on 223 miljoonaa euroa, ja siitä rahasta 43% tulee EU:lta ja 37% sitten valtiolta ja 20% Leader-alueiden kunnilta.
No, mä päätin tehdä nyt näin päin tämän esityksen, että mä otan tänne tämän LIDA-rahoituksen uudet kuviot tänne alkuun, ja sen jälkeen annan teille muuta ajateltavaa, niin sitten tämä meidän hieman vielä ehkä hieman epäselvä alku tässä ei jää päällimmäiseksi sitten lopussa mieleen, mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin rahoituskausi on alkamassa ja vielä emme edes voi myöntää rahoituksia. Meillä on tämmöinen sähköinen haku Hyrrä-järjestelmästä ja se ei ole vielä avattu, joten nyt tässä tällä hetkellä odotellaan, että miten lopullisesti nyt sitten muotoutuu nämä rahoitusmuodot ja rahoitustyypit, millä pystytään sitten yrityksiä ja yhteisöjä tukemaan. Mutta tämä vasemmalla puolella oleva poste on tällainen meidän liiderin tulkinta tästä, että missä mennään nyt. Eli että siellä on tulossa koulutushankkeita, tiedon välityshankkeita ja tällaisia yhteistyöhankkeita erilaisilla teemoilla. Ja sitten siellä on tällaisia älykkäät kylät, yhteistyökokonaisuuksia, valmistelurahaa siihen älykkäät kylät -hankkeiden valmisteluun. Ja sitten on myöskin investointitukia. Ja näissä kaikissa riippuu teemasta ja riippuu sitä hanketyypistä, että paljon tämä tuki tulee sitten yhdistykselle olemaan. Eli nyt näitä ei ole vielä lyöty lukkoon. Ja lopulta sitten kussakin liideryhmässä aina hallitus päättää vuosittaisista rahoituslinjauksista. Sitten meillä on tämmöisiä pienhankkeita, jotka on aikaisempana rahoituskautena kulkeneet nimellä teemahankkeet. Ja nämä on tällaisia kustannusarvioltaan alle 8000 euron hankkeita. No nyt sitten niin kuin näette, niin tässä nämä hanketyypit tai rahoituskuviot eivät ole mitenkään erityisen yksityiskohtaisia sillä lailla, että sitten näitä painopisteitä, että miten sitten kullakin LIDAR-alueella painotetaan, niin niitä jokainen LIDAR voi itse säädellä. Eli meillä on jokaisella tämmöinen oma paikallinen kehittämisstrategia ja siellä määritellyt painopisteet, jotka sitten määräävät sitä, että kuinka paljon mihinkäkin aiheeseen rahoitusta myönnetään. Meidän alueella täällä Juva, Sulkava, Savonlinna, Rantasalmi, Joroinen ja Enonkoski alueella, niin nämä painopisteet ovat kestävät, älykkäät ja osallistavat yhteisöt, elinvoimainen ja kestävä elinkeinoelämä, hyvinvoiva luonto, ympäristö ja ilmasto ja nuoret tulevaisuuden tekijöinä. Ja kaikissa näissä painopisteissä on mukana ja niissä huomioidaan kestävän kehityksen kaikki osa-alueet. Eli siellä kulkee mukana se sosiaalinen ja kulttuurinen kestävä kehitys myöskin. No, yhteisöllisyys ja osallistaminenhan ovat LIDAR-toiminnan ydintä. Et tavallaan tämä elävä perintö meille teemana, niin sehän on juuri sitä, mitä me teemme. Yhteisöt vaikuttavat hyvinvointiin ja niillä on merkittävä rooli paikkakunnan elinvoiman edistämisessä. Yhdistysten toiminta tukee arkea ja saa erilaiset eri-ikäiset ihmiset liikkeelle. Tällaiset yleishyödylliset tuet, mitä liiderissäkin myönnetään, niin ne tukee paikallista ja seudullista ja maakunnallista elinvoimaisuutta. Investointien avulla taas parannetaan maaseudun palveluita ja infraa. Ja meidän hankkeissa talkootyöllä on hyvinkin usein merkittävä rooli näissä yleishyödyllisissä hankkeissa. Ja jostakin nappasin tällaisen luvun viime kauden tulosviestinnästä, että LIDAR-ryhmien maaseutuohjelmasta rahoittamissa hankkeissa vuosina 2014-2021 on tehty talkoita yhteensä reilut 2,6 miljoonaa tuntia. Ja se on aika paljon. Ihan kaikissa hankkeissa näitä talkootöitä ei tehdä. Ja aina niitä ei myöskään edellytetä, mutta aika usein meidänkin hankkeissa on talkootyöt ollut mukana siellä yksityisrahoitusosuudessa. No, elävä kulttuuriperintö tarvitsee ihmisiä yhteisöjä toteutuakseen, sehän on selvä asia. Ja sillä tavalla tämä tosiaan, niin kuin sanoin, istuu todella hienosti tämä aihe meidän toiminnan piiri.
Meillä tässä Savonlinnan seudulla ja koko Etelä-Savossa on toteutettu tämmöinen teemahanke, eli puhutaan nyt niistä tulevista pienhankkeista. Aiheena on siis aineettoman kulttuuriperinnön kehittämistoimet ja investoinnit. Ja nimenomaan nämä kohdistettiin yleishyödyllisille yhdistyksille ja toimijoille. Ja tässä nyt sitten tehtiin yli LEADER-rajojen yhteistyötä, eli täällä on vielä tämän hankkeen aloittamisvaiheessa meillä oli 3 LEADER-ryhmää. Nyt olemme yhdistyneet niin, että meillä on täällä Savonluotsi-LEADER ja sitten V-jakaja. Mutta tosiaan ollaan tehty itse asiassa samoilla spekseillä tehtiin niin kuin koko tälle Etelä-Savon alueelle tällainen yhteinen hankekokonaisuus. Eli jokaisella LEADERillä oli 100 000 euroa käytettävissä kehittämiseen ja investointeihin. Ja tämä raha jokaisesta LEADERistä jakautuu useammalle hanketoimijalle. Eli käytännössä siis LEADER-ryhmät oli tässä hankkeen hallinnoijana, ja sitten me jaoimme sitä rahaa eteenpäin, eli toteuttajat hakivat meiltä sitten rahoituksen oman alueen tämmöiseen LEADER-ryhmältä niin tähän toimenpiteeseen. Ja hakijoina siellä oli säätiöitä, siellä oli yleishyödyllisiä yhteisöjä, yhdistyksiä, ja taisi olla joku osuuskuntakin mukana. Hanke aloitettiin keväällä 2022 ja se jatkuu edelleen, eli siinä on toteutus parhaillaan meneillään. Ja osa hankkeista on jo toteutunut kokonaan, osa on vielä aloittamatta, mutta että tänä vuonna sitten toteutetaan loppu. Tämä oli tosiaan tämmöinen niin sanottu pienhanke, eli siellä kokonaiskustannukset siinä hankkeessa, kussakin hankkeessa oli 1 000–10 000 euroa. Ja sitten nämä tukiprosentit oli 90 ja 75 niin, että 90 oli kehittämistoimiin ja investointeihin tuo 75%. Ja sitten se loppu, eli se yksityisrahoitusosuus siinä, niin sen pystyi tässä tapauksessa nyt sitten kattamaan kokonaan talkootöille. Ja hankesuunnitelma piti esittää hakuvaiheessa, jossa oli perusteltu hankkeen vahva ja selkeä yhteys aineettomaan kulttuuriperintöön. No, tässä kohtaa meille tämä yhteistyö Museoviraston ja Saimaa-ilmiön ja maakuntataiteilijoiden ja Etelä-Savon maakunnan akkuhankkeen kanssa, niin se tuli kyllä todella tarpeeseen. Eli me järjestettiin alkuvaiheessa ensin työpajoja, jossa ideoitiin ja käytiin läpi, että mitä tämä voi ylipäätään tämä aineeton kulttuuriperintö olla. Että se vaati ehkä vähän niin kuin se teema kuitenkin avaamista siinä vaiheessa. Ja se yhteistyö toi siihen niin kuin vahvuutta siihen sitten heti alkuun. Ja tosiaan Etelä-Savon maakuntaohjelmassakin tuodaan aineeton kulttuuriperintö esille. Ja se, että tuodaan saimaalaista elämäntapaa, että viedään sitä eteenpäin ja siitä kumpuavaa taidetta ja kulttuuria niin asukkaiden kuin matkailijoidenkin käyttöön. Ja näin tässä meidän hankkeessa on myöskin tehty. Eli meillä tosiaan koko Etelä-Savon alueella syntyi 33 pienhanketta hyvin moninaisista erilaisista aiheista tässä koko Etelä-Savon alueella. Ja siellä oli kyllä ihan, voi sanoa, niin kuin kaikin puolin huomioitu niin kuin aineettoman kulttuuriperinnön erilaiset osa-alueet. Tästä nyt sitten esimerkkejä ihan pienenä raapaisuna, että itse asiassa meillä pelkästään tässä Savonlinnan seudulla näitä pienhankkeita oli 15 ja sitten jakautui nämä loput 15 tuonne Mikkelin ja Juvan seudulle ja sinne ympärille. Ja yksi, mikä nousi täältä selkeästi esille, oli tanssilavakulttuuri. Eli tässä tehtiin yhteistyötä myös LEADER-alueiden rajojen yli. Meillä oli alueella yhteensä 4 tanssilavakulttuuriin liittyvää hanketta. Ja nämä oli sillä lailla kivoja, että näissä huomioitiin myös nuoret. Nuoret ja esimerkiksi palkattiin nuoria ohjaajaksi kesällä tuonne tanssilavalle. Ja sillä tavalla ehkä saatiin sitä nuorta näkökulmaa sinne mukaan tuonne aiheisiin.
Sitten meillä oli tässä saman Luotsin Leaderin alueella, siellä oli kädentaitoja, siellä oli tallennushanketta, siellä oli muinaiskohdetietokantaa. Sitten meillä on ollut paikallisen tarinaperinteen keruuta. Ja tässä nämä piirroskuvat ovat koululaisten piirtämiä kuvia paikallisista tarinoista. Ja näistä tehtiin näyttely tänne sitten ihmisten nähtäville. Sitten tosiaan meillä on ollut vesiretkeilykulttuurin tallentamista ja ekologista viljelykulttuurin kehittämistä ja he myöskin sitten tekivät toisen Leaderin puolelle tällaisen Elsa Heporadan kulttuuriperintö osaksi luontokasvatusta -hankkeen. Ja sitten meillä on ollut myöskin ruokakulttuuriin liittyvää ja musiikkiin liittyvää hanketta. Ja sitten toki meillä oli niin kuin suurin osa kehittämishankkeita, mutta myös näitä investointihankkeita. Ja investointihankkeista otin tähän nyt tämmöisen tuulimyllyn pärekaton kunnostuksen. Eli siellä oli todella monipuolisesti erilaisia aiheita nousi esiin täältä meidän hanketoimijoilta. No, en ehkä enempää mene näihin kustannuksiin, minkälaisia tuettavia kustannuksia kehittämiseen ja investointiin on, mutta että kehittäminen on jotakin sellaista, mikä on ulkopuolella normaalista toiminnasta. Eli se täytyy aina Leader-hankkeissa huomioida, että me myönnetään tukia sellaiseen toimintaan, mikä ei ole sitä tavanomaista toimintaa sille yhdistykselle. Ja investoinneissa sitten on, siellä on huomioitu niin kuin esimerkiksi tässä meidän teemahankkeessa, niin aineettomat investoinnit ja digitaaliset ohjelmistot, näiden hankinnat oli mahdollisia. Mutta investoinnit on siis, niitä haetaan niin kuin tavallaan niin kuin eri lomakkeilla tai eri lomakkeella kuin kehittämistä. Eli meillä niin kuin investointi ja kehittämistä ei voi yhdistää samaan hankkeeseen, vaan jos tarvitsee molempia, sitten täytyy tehdä kaksi eri hakemusta. No, sitten vinkkejä tänne rahoituksen hakemiseen. Eli tässä kohtaa nyt sanon toisella tavalla kuin edellinen puhuja. Eli meillä ei itse asiassa tällä hetkellä ole oikein selkeitä ohjeita rahoituksen hakemiseen vielä, koska kuten sanoin, niin meillä ei vielä ole edes tämä sähköinen haku avautunut. Mutta kun se avautuu, niin siis sähköinen haku on meillä tulevaisuudessa se, miten rahoitusta haetaan kaikkiin hankkeisiin, myös pienhankkeisiin. Ja hankehakua edellyttää huolellinen valmistelu ja selkeä hakemus. Ja meillä ainakin niin arvioijat, on, eli meidän hallituksen jäsenet, niin he toivovat, että se on todella hyvin perusteltu ja sisältää konkreettisia toimenpiteitä. Ja jos vaikuttaa siltä, että hanke on suuri, niin sitten mieluummin pilkotaan toteutusta tarvittaessa osiin ja jotenkin eritellään niistä sitten niitä toimia, että mitä siellä tehdään, kuka tekee milloin, mitä se maksaa ja mistä ne kustannukset koostuu. Ja sitten jos niitä talkoita siellä tehdään, niin sitten tehdään erillinen suunnitelma niistä talkootöistä ja arvioidaan, että löytyykö oikeasti resursseja toteuttaa niitä talkoita. Ja rahoitusta voidaan siis myöntää tosiaan tämmöiseen toimenpiteeseen, joka on erillistä siitä tavanomaisesta toiminnasta. Ja hallitus meillä pisteyttää kaikki hankkeet ja sitten puoltaa tai ei puolla niitä haettuja hankkeita. Ja sitten sen lopullisen rahoituspäätöksen tekee meillä ELY. Eli sitten se varsinainen rahoituspäätös tulee ELYltä sen jälkeen. Joskus pelätään tätä tarvittavaa dokumenttien määrää, eli kun sinne tarvitaan se hakemus, niin hakemukseen tarvitaan aika paljon liitteitä toisinaan. Mutta nyt kun tämä sähköinen haku tulee, niin se tulee ohjaamaan sitä hakemuksen tekemistä sillä lailla, että sinne siellä tulee sitten niin kuin helpommin täydennettäväksi ne asiat, mitä sieltä puuttuu. Ja tässä kohtaa myöskin niin Leaderistä ollaan aina avuliaita, että mielellään neuvomme hankkeen
ideoinnista ja rahoituksen hakemisesta ihan sinne hankkeen toteutukseen ja maksuhakemukseen asti, että miten niitä asioita kannattaa hoitaa ja mitä asioita kannattaa huomioida. Sini, kiritään vähän aikataulua, jos pari minuuttia vielä. Kiitos. Joo. Siispä hankkeen toteutuminen kannattaa aloittaa siitä, että otat yhteyttä oman alueen liiderryhmään. Ja sitten kannattaa, mä liputan sen yhteistyön puolesta kyllä aika vahvasti, että meillä ainakin niin kuin tässä nyt liiderryhmänä, kun itse haettiin tätä teemahanketta, niin oli todella paljon apua. Kiitoksia tässä kohtaa Leenalle, että olet ollut museovirastosta meille apuna. Ja tosiaan niin samoin kannattaa aina viedä niitä ideoita pidemmälle ja miettiä ja valmistella sen oman yhteisön ja muiden mahdollisten osallistuvien tahojen kanssa. Ja sitten ottaa ajoissa yhteyttä hankeneuvojaan liideriin. Ja sitten tosiaan niin hanketta ei voi aloittaa ennen vireille tuloa, vaan niitä kustannuksia voi syntyä vasta sitten, kun se hanke on vireillä. Ja kun se hanke on käsitelty ja rahoituspäätös tulee elystä, niin sen jälkeen sen hankkeen voi aloittaa. Ja sitten toteutetaan toimenpide hyväksytyn suunnitelman mukaan. Jos tulee jotakin muutoksia, niin sitten niistä muutoksista kannattaa olla liideryhmään ajoissa yhteydessä. Koskaan ei voi muistuttaa liikaa siitä, että hankkeen aikana kannattaa aina viestiä ja kertoa liidertuella tehdystä toimista muillekin. Ja samalla sitten dokumentoida sitä omaa toteutusta kirjallisesti loppuraporttia varten ja sitten kerätä niitä tarvittavia dokumentteja samalla siihen maksuhakemukseen. Ja tämä onkin mun viimeinen kalvo tässä, eli ohjaisin teitä nyt sitten liidertiedon lähteille. Tuo hankerekisteri on aika hyvä paikka lähteä etsiskelemään, mitä liidertuella on oikeasti tehty tähän asti. Ja sieltä voi saada hyviä ideoita, että minkälaisia hankkeita voisi, niin kun, että vaikka se aihe ei suoraan ihan hipaisisikaan, mutta että sieltä löytyy alueittain erilaisia hankkeita, mistä saa niin kun ideoita, että minkälaista aihepiiriä ehkä juuri teillä voisi tämä aineeton kulttuuriperintö olla. Hieno homma, kiitos paljon Sini. Ehkä sinä voit jonkun noista linkeistä niin heittää tuonne chatin puolelle, niin niihin on helppo sit sieltä mennä. Kiitos ja tosiaan niin kuin liiderit kannattaa kyllä mielessä pitää. Mekin katsottiin hankerekisteriin, niin siellä oliko 70 hanketta, mitä laskettiin, että kuuluu tänne aineettoman kulttuuriperinnön alaan. Ja sitten on ihanaa, kun teillä on nyt hankeneuvojiakin, teiltä saa hyvin sparrausapua joka puolella Suomea. No mut hei, jatketaan ohjelmassa. Vähän ollaan jäljessä, mutta ei mitään tuolla ilmaa tuolla lopussa. Niin sitten kutsunkin Riikka Koivulan tuolta opetushallituksesta sitten kertoo vielä Luova Eurooppa-rahoituksesta. Niin Riikka, ole hyvä ja voit jakaa sieltä oman esityksen. Yes, kiitos paljon Leena. Mä yritän tässä puhua ja jakaa yhtä aikaa. Toivottavasti, että se onnistuu. Eli olen Riikka Koivula ja tulen tuolta opetushallituksesta, mikä on varmaan monelle tuttu, mutta en tiedä, onko yhtä tuttua se, että meillä on opetushallituksessa myös paljon erilaisia EU-ohjelmia. Erasmus Plus on varmaan monelle hyvinkin tuttu, mutta meillä on myös muita, eli muun muassa tämä EU:n Luova Eurooppa-ohjelma, mikä on nimenomaan sitten kulttuurille ja luoville aloille suunnattu rahoitusohjelma. Ja elävä perintöhän ei ole mikään suomalaisten yksinoikeus, eli kun nämä aiemmat rahoitukset on ehkä enemmän keskittynyt siihen, että miten kansallisella tasolla voidaan hakea sitä rahoitusta, niin Luova Eurooppa-taso on sellainen ohjelma, missä sitä rahoitusta voi hakea nimenomaan siihen eurooppalaiseen yhteistyöhön ja siihen, että miten voitaisiin eurooppalaisten kumppaneiden kanssa yhdessä tehdä jotain sen elävän perinnön edistämiseksi tai jakamiseksi tai vaikka parhaiden toimintamallien kehittämiseksi yhteistyössä. Ja niin kuin sanoinkin tuossa, niin Luova Eurooppa on tosiaan ihan puhtaasti kulttuuria luoville aloille suunnattu ohjelma, eli kaikki meidän rahoitukset on suunnattu siihen, tälle alalle.
kokonaisbudjetti 2,4 miljardia euroa, ja tässä on erilaisia osioita, jossa nyt elävän perinnön osalta sit puhun lähinnä tästä meidän kulttuurin alaohjelmasta, eli taide- ja kulttuurialalle suunnatusta rahoituksesta. Meillä on vuosittaisia tiettyjä hakukierroksia, joista kerron lisää, ja sitten myös erilaisia pilottihakuja. Ja tästä meidän roolista voisin sanoa sen verran, että täällä kansallisella tasolla niin kuin Luova Eurooppa-yhteyspisteissä meidän tehtävä on nimenomaan niin kuin neuvoa hakijoita tiedottaa ohjelmasta, mutta sitten sitä rahoitusta haetaan keskitetysti suoraan Brysselistä. Eli siellä on sitten Euroopan komissio, joka tekee nämä poliittiset linjaukset, ja sitten toimeenpanovirasto EACEA, joka sitten hoitaa sitä käytännön hakuprosessia ja niitä tuettuja hankkeita. Ja niin kuin tuossa alussa sanoinkin, niin tässä tosiaan meillä vahvasti ytimessä on nimenomaan se eurooppalainen yhteistyö. Ja semmoinen teosten luominen, liikkuvuus, uusien toimintamallien luominen, digitalisaation hyödyntäminen ja tarkoituksena sitten luoda nimenomaan yhteistä tämmöistä eurooppalaista kulttuurialuetta ja edistää myös sitä kulttuuri- ja luovan alan kasvu on ehkä väärä sana pelkästään kuvaamaan, mutta semmoista toimintavahvuutta ja kapasiteettia. Ja kun sanon, että on EU-ohjelma ja eurooppalaista yhteistyötä tehdään, niin sitä yhteistyötä tehdään tosiaan aika paljon sitten myös EU-maiden ulkopuolella. Eli EU-jäsenmaat on toki mukana, mutta sen lisäksi iso joukko muita maita, joista näette tässä listaa. Ja näinä vuosina tietysti sattuneista syistä nyt myös Ukrainan kanssa on esimerkiksi haluttu korostaa sitä, että halutaan tukea EU-kautta myös sitä Ukrainan kanssa tehtävää yhteistyötä. Ja tämä ohjelmamaiden lista elää koko ajan, että siellä on tälläkin hetkellä neuvotteluja käydään muun muassa Turkin, Palestiinan, Israelin, Armenian kanssa, eli se lista elää koko ajan, mutta siis hyvin laajalla maakokoonpanolla mahdollista tehdä yhteistyötä. Ja tässä nyt on sitten käytännössä ne meidän kulttuurin alaohjelman tukimuodot, ja tässä nyt esittelen lähinnä noita meidän eurooppalaisia yhteistyöhankkeita ja sitten tämmöistä Culture Moves Europe -liikkuvuustukea, mikä on sitten yksilöille suunnattu. Ja näiden tukimuotojen lisäksi sitten ohjelma kyllä rahoittaa paljon muutakin, että esimerkiksi Euroopan kulttuuriympäristöpäiviä ja Euroopan kulttuuripääkaupunkeja, eli aika monia tämmöisiä aloitteita, mitkä varmasti teidänkin toimijoille on tuttuja, mutta jotka ei heti sitten ensimmäisenä siihen luovaan Eurooppaan identifioidu. Nämä eurooppalaiset yhteistyöhankkeet on tosiaan se meidän päärahoitusmuoto. Siinä on aina vuosittain haku. Nyt just on haku käynnissä ja monella suomalaisellakin hakijalla tässä tiukka hakemuskirjoitus käynnissä. Ja siellä on seuraava haku avautumassa nyt jo syksyllä 2023. Ja koska nämä nyt on monen maan välisiä EU-hakemuksia, niin se hakuprosessi toki on sitten sellainen, että se vaatii myös vähän pidemmän valmistelun, että sanoisin, että aina niin kuin useampi kuukausi siihen ehdottomasti kannattaa ainakin varata. Eli jos kiinnostavalta kuulostaa nyt, niin nyt voisi olla hyvä sauma sitten tähdätä tuohon syksyllä 2023 avautuvaan hakuun. Ja sitten tämä Culture Moves Europe -liikkuvuustuki on sitten tämmöinen ihan uusi juttu. Se on viime vuonna käynnistynyt ja nimenomaan tämmöinen EU-tason liikkuvuustuki nimenomaan taiteilijoiden ja kulttuurialan ammattilaisyksilöiden liikkuvuuteen. Ja tavoitteena se, että voidaan sitten jossakin muussa Euroopan maassa niin kun tutustua, luoda jotakin uutta, oppia, verkostoitua, että siellä on jonkunlainen vastaanottava taho. Ja näitä kansallisia ja pohjoismaisia liikkuvuusinstrumenttejahan meillä on myös, mutta koska meillä tämä maantieteellinen sijaintikin on mitä on, niin tälle kyllä ollaan huomattu, että on tarvetta. Eli tuolla ensimmäisissä julkaistussa tuloksissa niin oli Suomesta sekä tullut hyvin hakemuksia, että sieltä oltiin kärkimaissa, mutta kiinnostava oli, että Suomi oli myös kohdemaissa siellä suosituimpien joukossa. Eli jos on mitään tämmöistä tarvetta lähteä Eurooppaan tekemään, luomaan yhteyksiä tai muuta vastaavaa, ja olette ehkä varsinkin uransa alkuvaiheessa olevia tekijöitä, niin kannattaa laittaa tämä korvan taakse. Mutta se meidän ohjelman ehkä se
varsinainen ydin on sitten nämä eurooppalaiset yhteistyöhankkeet, jotka on sitten käytännössä tämmöisiä vähintään kolmen maan välisenä yhteistyönä tehtäviä hankkeita, joita voi hakea sitten hyvinkin eri mittakaavassa. Eli pienimmillään nämä on ehkä semmoisia reilun 100 000 euron hankkeita ja suurimmillaan sitten tämmöisiä valtavia 4 000 000 euron hankkeita, missä on 15 partneria ja kaikkea siltä väliltä. Mutta hyvää on, että tässä on nyt tällä nyt käynnissä olevalla ohjelmakaudella niin on haluttu helpottaa sitä pienten organisaatioiden mahdollisuutta tehdä näitä hankkeita muun muassa sillä, että tuo EU-rahoitusosuus on noussut huomattavasti. Eli näissä pienemmissä hankkeissa se on 80% ja suuremmissa sitten vähän pienenee, mutta että se tarvittava oma rahoituksen määrä ei ole enää niin iso kuin se on joskus aikaisemmin ollut. Ja tässä keskeistä sitten prosessissa on se, että nämä hankkeet tavalla tai toisella liittyy sitten näihin tavoitteisiin ja painopisteisiin. Ja mikä nyt ehkä on painopisteiden osalta kiinnostavaa on se, että siellä on nostettu tämmöisiä vuosittaisia alakohtaisia painopisteitä. Täällä lukee tämä plus osaamisen kehittäminen niin kuin näillä mainituilla aloilla, että siellä on esimerkiksi kulttuuriperintö ja kestävä kulttuurimatkailu, mitkä varmasti vois monelle täällä olla myös kiinnostavia painopisteitä. Mutta myös nämä muut, niin kuin esimerkiksi yleisötyö, inkluusio, kestävä kehitys, uusi teknologia, digitalisaatio, kansainväliset valmiudet, niin voi hyvinkin olla sellaisia, mihin liittyen teillä saattaa olla jotakin ideoita ja ajatuksia, joita voi sitten eurooppalaisena yhteistyönä lähteä kehittämään. Ja tässä on sitten muutama esimerkki siitä, että mitä siihen aineettomaan kulttuuriperintöön tai kulttuuriperintöön, tässä on ehkä vähän nyt laajemmalla spektrillä näitä, niin voidaan sitten esimerkiksi käytännössä tehdä. Että tässä on yksi suomalaisvetoinen hanke, jota Suomessa veti Suomen kulttuuriperintökasvatuksen seura, mukana Serbia, Espanja, Italia. Ja 2-vuotinen hanke, missä tarjottiin lapsille ja nuorille uusia välineitä siihen kulttuuriperinnön tutkimiseen ja jakamiseen. Eli lapset ja nuoret kouluissa, niin he tulkitsivat sitä omaa kulttuuriperintöään, jakoivat sitä näille eurooppalaisille kumppaneille ja sitten sitä yhdessä tulkittiin, että tässä esimerkiksi Stafet-karnevaalinia vietetään Serbiassa suomalaisten ja serbialaisten koululaisten yhteistyönä. Että hyvin tämmöisellä käytännön tasolla jaettiin sitä kulttuuriperintöä ja Suomessakin vietettiin sit muun muassa tätä serbialaista Slava-juhlaa. Ja tämähän oli siitä hieno hanke, että tämä on sitten saanut myös tämän EU:n kulttuuriperintöpalkinto Eurooppa Nostran, eli todella nostettiin semmoiseksi hyväksi malliksi siitä kulttuuriperintökasvatustyöstä. Sitten tämmöinen hyvinkin ajankohtainen hanke siinä mielessä, että tässä on kerätty sitä ukrainalaista suullista ja musiikkiperinnettä tämmöiseen kattavaan videoarkistoon. Ja sanotaanko näin, että hanke on kyllä todella tullut todella hyvään aikaan. Ja heillä on todella hienot verkkosivut, jossa ihan kyynel silmässä katsoo näitä niin kuin hienoja tallenteita, mitä sieltä löytyy. Ja tässä taas esimerkki siitä, että miten on eurooppalaisena yhteistyönä päätetty tallentaa tätä nyt hyvinkin spesifin maan perintöä ja sitten ehkä kehitetty vähän uusia kiinnostavia tapoja siihen, että miten sitä voidaan sitten laajemmin eurooppalaiselle yleisölle jakaa. Ja tässä sitten vielä yksi, missä on sitten keskitytty ehkä tämmöiseen kaupunkien vähän semmoiseen näkymättömään elävään perintöön. Eli on haluttu luoda eri maihin tämmöisiä muistiyhteisöjä, jotka on sitten koonnut tätä kaupunkien elävää perintöä. Sitä on tutkittu, dokumentoitu, konkretisoitu ja sitten myös levitetty sekä näissä maissa että sitten maasta toiseen ja luotu semmoista hyvää toimintamallia siihen, että miten tämmöistä urbaania elävää perintöä voidaan sitten kerätä ja jakaa eteenpäin. Eli hyvin monenlaisia asioita voi tehdä. Et keskeistä on se, että tosiaan teillä on joku ajatus siitä, että miten te voisitte eurooppalaisena yhteistyönä sitä omaa asianne edistää ja ehkä
ehkä sitten oppia sieltä muilta Euroopasta, tehdä pientä benchmarkingia, mutta ehkä sitten yhdessä kehittää myös jotakin uutta. Ja jos nyt tämä rahoitus kiinnostaa, niin meihin voi hyvin matalalla kynnyksellä olla yhteydessä, että ollaan ihan sitä varten, että kerrotaan ohjelmasta ja neuvotaan kaikessa mahdollisessa. Mutta meillä on uutiskirja, joka kannattaa tilata. Me voidaan auttaa myös siinä kumppanihaussa ja hankeidean pohtimisessa. Ja niin kuin näitä esimerkit ehkä aika hyvin avasi tätä vähän teoreettista kehystä, niin kannattaa aina tosiaan myös tutustua siihen rahoitettuun toimintaan. Että tässä muun muassa on linkki tuohon EU:n semmoiseen hanketietokantaan. Ja niin kuin sanoinkin, niin tämä ei ehkä ole sitä kaikkein nopeinta ja helpointa rahoitusta hakea, mutta niin kuin esimerkiksi tuo kulttuuriperintökasvatuksen seuran hanke näytti, niin voidaan sitten, että kun siihen panostetaan, niin voidaan saada aika hienoja vaikuttavia asioita aikaa. Ja esimerkiksi kulttuuriperintökasvatuksen seurallahan tämä EU-hankemaailma on jatkunut, että sama teema on jatkunut Erasmuksen puolella ja jatkohankkeitakin varmasti siellä vielä tulee eri ohjelmiin. Ja kun tuossa Leena sanoikin, että laittakaa nyt hyviä vinkkejä sitten hakemuksen tekijöille, niin tässä on nyt muutama. Et Luovan Euroopan näkökulmasta se hankeidea ja sen yhteys niihin ohjelman tavoitteisiin on tosi tärkeä. Ja se, että te teette ehkä jotakin uutta, mitä kukaan muu ei ole vielä tehnyt. Tai ainakin pystytte perustelemaan sen, että miksi just tätä hanketta tarvitaan. Ja koska kyse on yhteistyöhankkeista, niin nimenomaan se, että olette sitten löytäneet semmoiset kumppanit, jotka on sitoutunut siihen hankkeeseen ja jotka ehkä kaikki tuo sitten omaa osaamistaan siihen niin, että se on vähän enemmän kuin osiensa summa. Ja sitten se, että se rahoituskanava on oikea. Että rahoituskanaviahan on monia ja jollekin hankkeelle voi yhtä hyvin saada rahoitusta vaikka pohjoismaisista kanavista tai Luovasta Euroopasta tai Erasmuksesta, mutta meillä kannattaa sitten testauttaa niitä ideoita ja mekin voidaan sitten sanoa, että jos näyttää siltä, että voisi sitten olla mielekästä hakea jostakin muualta tai jos tuntuu, että se sopii Luovaa Eurooppaa, niin mielellään sitten teidän kanssa kehitetään sitä hankeideaa eteenpäin vähän niin kuin se ohjelma silmällä sitten päässä. Mutta jos tämä kuulosti kiinnostavalta, niin meihin saa mielellään ottaa yhteyttä ja käydä tuolla meidän sivuilla ja laittaa eri kanavia seurantaa. Että ainakin tuota uutiskirjettä suosittelen, että se on semmoinen kiva tapa saada kerran kuussa kaikki keskeiset haut ja tilaisuudet sitten muistiin. Mutta tässä oli mun osalta. Kiitoksia kaikille. Kiitos paljon Riikka, tosi mukava kuulla tästä Luova Eurooppa-rahoituksesta ja erityisesti näistä hankkeista, siellä oli minullekin muutama uusi hanke, niin tähänkin työhön rohkaistaan. Ja kuten Riikka sanoi, niin kaikki ollaan töissä sitä varten, että autetaan ihmisiä ja annetaan niitä neuvoja ja vinkkejä, niin toivottavasti tämäkin tilaisuus osaltaan laskee nyt kynnystesti sitten ottaa yhteyttä. Minä otan tähän loppuun vielä ihan tiiviisti nyt oman pienen esitykseni. Meillähän on nämä aineettoman kulttuuriperinnön kehittämisavustukset myöskin jaossa, niin kerron ihan muutamalla sanalla. Ja sanotaan näin, että olen hurjan iloinen, että olen tänään saanut näin hyvän joukon kollegoita kertomaan omista avustuksistaan. Nämä omat hartiat on aika paljon kapeammat kuin useimmilla kollegoilla tai kaikilla, jotka tänään on ollut äänessä. Ja meillä on ollut, onkohan meillä nyt ollut 5 vuotta jaossa tämä aineettoman kulttuuriperinnön avustus, niin hieno avata niin kuin silmiä sille, että mistä kaikkialta muualta sitä rahoitusta voi hakea. Mutta tämä meidän avustus on siis nimenomaan yhteistyö- ja kehittämishankkeisiin, ja tämä on tuolla syys-lokakuulla vuosittain haettavana. Ja erityisesti tämä meidän avustus kohdistuu tällaisiin yhteisölähtöisten toimintamallion kehittämiseen ja koordinointiin. Ja tärkeää tietenkin se, että ne ihmiset, jotka niitä perinteitä harjoittaa, niin on itse sitten sen niin kuin työn taustalla ja suunnittelussa sitten mukana. Ne voi olla myös tällaisia elävän perinnön siirtämiseen ja välittämiseen tukevien menetelmiä, niiden kehittämistä tai sitten tietoisuuden lisäämistä ylipäätään tämän aineettoman kulttuuriperinnön kiinnostavuutta ja vaikuttavuutta tukevia hankkeita. Esimerkiksi viime syksynä meille tuli 35 hakemusta ja haettiin lähemmäs 1,5 miljoonaa euroa
ja meillä oli mahdollisuus hakea jakaa 90 000 euroa yhteensä 7 hankkeelle. Mutta ehkä ajatellaan tätä meidän niinku avustusta semmoisena siemenrahana, että tätä voi hakea, miettiä jotain uutta konseptia, toimintamallia, ja sitten vuoden hankkeen jälkeen ehkä hakea sit jotain isompaa rahoitusta siihen. Mä kun arvioidaan näitä hankkeina, niin toki tämä raha on niinku olemassa tai annettu OKM meille sitä varten, että niinku tähän Unescon aineettoman kulttuuriperinnön sopimusta, niin se sopii niihin toimintaperiaatteisiin. Mutta me myös haetaan sellaisia niinku kumppanuuksia ja yhteistyötä, että tehdään asioita uusien kumppaneiden ja kaverien kanssa ja mietitään, että miten jollakin niinku uudella tavalla voitaisiin sitä omaa työtä tehdä. Ja tietenkin sitten tämä yhteisölähtöisyys ja vaikuttavuus on tässä sit keskeistä. Ja tärkeimpänä, kuinka hyvältä se hankesuunnitelma ja budjetti sitten näyttää. Ja tähän muut kollegat jo hyviä vinkkejä antoivatkin. Esimerkkejä tuolta viime vuoden hausta. Nämä sijoittuu tuonne eri aineettoman kulttuuriperinnön aloille ja eri puolille Suomea. Niin korostaisin sitä, että kannattaa aina käydä katsomassa, että minkälaisia avustuksia kyseiseltä avustusmomentilta tai instrumentilta, mikä ikinä se onkaan, mitä haette, niin minkälaisia tarkoituksia ja minkä suuruisia avustuksia sinne on myönnetty. Se aina antaa sitten suuntaa siihen, että kannattaako juuri tästä hakea. Ja uskon ja tiedän, että moni hankkeisiin haetaan monesta eri lähteestä, niin ei silti kannata ihan monistaa sitä hakemusta, vaan aina tosiaan lukea, että mihin juuri tämä avustus on tarkoitettu ja mukauttaa sitä omaa hakemusta sitten niihin tarkoituksiin. Meillähän oli nyt ensimmäistä kertaa viime syksynä nyt tämmöinen painopiste, koulutus ja kasvatus ja siihen liittyen hyviä hakemuksia saatiinkin, mutta kuten Mika sanoi, niin silti on niin kuin mahdollista, vaikkei se siihen painopistealueeseen menisi, niin on mahdollista sitä avustusta saada. Tärkeintä se, että tulee eri puolilta Suomea, mutta nimenomaan tämä eri toimijoiden yhteistyö. Ja se ei ole siitä hakijasta ja hakijan koosta kiinni se avustuksen saaminen, mutta toki täytyy myöntää, että kyllä meidänkin niin kuin hakijoissa näkee se, että jos on vaikka ammatillisia toimijoita, niin siellä enemmän sitä rutiinia ja sanoituskykyä niihin hankkeisiin on, ja toki he helpommin näissä haussa pärjäävät, mutta yksi syy siihen, miksi tänään ollaan koolla, niin on nimenomaan niin kuin sparrata ja auttaa siinä, että miten niitä parempia hankkeita voisi tehdä. Meidän avustusmomentissa, ja uskon, että monissa muussakin ja kasvavassa määrin, niin tämä kestävä kehitys on ja tulee näkemään, ja noi Antin diat tuolta kestävyydestä ja se meidänkin kestävän kehityksen kukkanen, niin kannattaa laittaa sinne omaa työkalupakkiin ja pohtia, että millä tavalla niin voidaan myös sit näin niin kuin sen lisäksi, että teette jotain tärkeää kiertuetta, esitystä, käsityökurssia tai luontoon liittyvää, lapsiin liittyvää hanketta, niin miten se palvelee näitä isompia tarkoitusperiä, koska kyllä ne meillä kaikilla rahoittajilla, niin on ne selkärangat tuolla Unescon, EU:n, Suomen strategioiden ja lainsäädännön puolella, niin miettii ne perustelut. Ja se ei ole aina hauskaa hommaa, mutta me olen huomannut semmoisen, että sitten ottaa hyvän kollegan, hyvän kaverin, jolla on intohimo johonkin samaan asiaan, ja sitten porukas miettii, että no hei, mitä se kestävyys tässä meillä on. Siitä tulee helpompaa ja hauskempaa ja rikkaampaa sitten myös sinne hakemukseen. No, tässä oli vielä loppuun näitä minun omia vinkkejä tähän hakuun, eli vertaile rahoituksen lähteitä, mistä kannattaa hakea. Meillekin tulee vuosittain sellaisia hakemuksia, jotka ei ollenkaan kuulu siihen, eli tarkkana kuin porkkana siellä avustusjärjestelmissä ja suomi.fi-alustalla, että minne ollaan hakemassa. Tutki, mihin on aiemmin myönnetty, lue tarkoin hakuohjeet, eli se todella kannattaa tehdä. Suunnittele hyvin, aseta selkeät tavoitteet, ja noin 3 pointtia, niin se on esimerkiksi aika hyvä monessa, että ei meilläkään kovin pitkiä hakemuksia odoteta, vaan ennemmin, että siellä on selkeät tavoitteet. Verkostoidu, tee hanke ja hakemus yhdessä kumppaneiden ja yhteisöjen kanssa.
ainakin tässä omassa avustusmomentissa, niin se, että siellä on niin kuin hyvä porukka, joka tuo erityyppistä osaamista pöytään, niin tuo sitä lisäarvoa siihen hakemukseen. Ota mukaan yhteiskunnalle merkitys, huomio esim. Ajankohtaiset strategiat. Ja jos joltain on vielä toi kulttuuriperintöstrategia, joka ihan näillä näppäimillä on ilmestymässä, niin käykäähän ensi viikolla tuolla OKM-sivuilla katsomassa, niin siellä on myös niinku ihan sellaista konkreettista sanotusta, että jos itsestä tuntuu vaikealta miettiä, että miten tämä meidän saunaseura tai tämä meidän käsityöpiiri, että miten tämä nyt liittyy muuhun kuin saunomiseen tai käsityöhön, niin sellaista lukua kannattaa harjoittaa ja sieltä hakea sitä sanotusta, että kuten strategiassa sanotaan ja sopimuksessa on tämä tärkeää, se on sitä hyvää vahvistusta ja selkärankaa myös tänne meidän puolelle. Kirjata hakemus huolellisesti ja ajoissa, vastaa hakemuksen kysymyksiin. Ja sitten myös se positiivinen asenne, että ennemmin niin, että ei, että meille aina liian vähän ja miksi olemme syrjässä, vaan sille, että meillä on annettavaa, ollaan tärkeitä, me pystytään auttamaan teitä tässä työssä, jota teette tämän sopimuksen, tämän instrumentin, tämän strategisen tavoitealueen kanssa. Tämmöiset painokkaat loppusanat miulta tähän omaan esitykseen. Meillä on tässä nyt muutama minuutti jäljellä. Olen Padlettia koittanut täältä markkinoida. Ei ole kauheasti ollut siellä liikettä, mutta mietin, että syy siihen on varmaan hyvä. Eli se, että olette niin tiedonnälkäisiä siitä, mitä täällä esittäjät nyt omasta rahoitusinstrumentistaan kertovat. Yksi oli tämä, mitä käytännön vinkkejä olisi omarahoitusosuuden kartoittamiseen. Ja siellä on 10-15 ja siellä oli jopa 40% joissakin hankkeissa. SKR:stä tuli tämä vipuvarsi. Jotkut mainitsevat palkkatuet. Sitten ylipäätään tämmöisen toimintakassan kartuttaminen. Ja myöskin täältä on Etelä- ja Keski-Pohjanmaan rahastosta tuotu esimerkkejä tähän vipuvarteen. Mutta tämä oli myös kiinnostavaa, myös tämä leveämmät hartiat. Jos siellä on Antti ja Riikka vaikka vielä kuulolla, niin olisi ihan hauska teidän kommenttia kuulla tällaiseen, että EU:n rahoituksien hakeminen näyttää aina edellyttävän aika isoa instituutiorakennetta, että hanketta voi edes hakea. Kulttuuriperintöpuolella hakijat jäävät usein Lilliputin rooliin, vaikka olisi kuinka hyviä hankeideoita. Miten tästä päästäisiin yli? No, sanonko mä ensin? Mä linkkasin tuohon tämmöisen luova verkkokoordinaatiohankkeen, joka on nyt tälle tulevalle ESR Plus ohjelmakaudelle perustettu Taikeen, ja siellä on vastikään palkattu hankkeen vetäjä ja henkilöstöä hänen ympärilleen, niin nimenomaan auttamaan tässä, että miten saadaan pienemmät toimijat mukaan näihin isoihin ESR Plus luovien alojen kehittymishankkeisiin, niin laitoin tuohon linkin, että voi kääntyä tämän meidän luova verkkoprojektihenkilöstön puoleen. Joo, hauska kuulla Antti. Haluatko Riikka tai muut vielä paikalla olevat rahoittajat? No mä voisin ehkä sen verran kommentoida, että vaikka nuo meidänkin hankkeet totta kai vaikuttaa isoilta, mutta sitten meillä on kyllä sellaisia hyvinkin pieniä yhdistyksiä, joissa on ehkä yksi tai kaksi henkeä töissä, jotka on sitten kyllä ollut mukana hankkeissa ja saattanut vetääkin näitä hankkeita, ja sitten ehkä näissä yhteistyöhankkeissa voisin korostaa sitä, että aina ei tarvitse lähteä vetovastuuseen, että yksi hyvä tapa lähteä mukaan tekemään sitä eurooppalaista yhteistyötä on se, että menee mukaan jonkun muun hankkeeseen, ja mehän esimerkiksi meidän sivuilla jaetaan tietoa tämmöisistä eurooppalaisista tahoista, jotka etsii niitä partnereita. Plus, että sitten hyvinkin voi olla mahdollista, että jos on joku vähän isompi toimija tekemässä hanketta, että voi niinku tavallaan heidän kauttaan päästä sitten siihen mukaan vähän tämmöisellä sateenvarjomallilla, että niitäkin hankkeita on ollut paljon, että sitten on yksittäiset tekijät, taiteilijat tai pienemmät organisaatiot, niin ollut vaikka jonkun alan tiedotuskeskuksen hankkeessa mukana vähän semmoisella epävirallisemmalla statuksella, että siitä pääsee sitten sisään tavallaan siihen
hankemaailmaan ja siihen eurooppalaiseen yhteisöön. Ja mä täydennän vielä silleen, että muistaakseni, nyt saatan puhua väärin, mutta tuolla, nimenomaan tuolla Euroopan sosiaalirahastopuolella, niin tätä jälkirahoitteismallia on yritetty muokata siihen suuntaan, että siinä ei tarvitsisi olla niin isoa sitä omaa kassaa. Ja nyt tämä kannattaa varmistaa tämä tieto, mutta muutenkin tuolla EU-rahoituspuolella, niin ainakin Leader-puolella muistaakseni myös esimerkiksi sivutoimiyrittäjyys on nykyään tukikelpoista Leader-rahan saamiseksi. Eli tavallaan sekin voi olla jossakin tapauksessa toimijalle nyt mahdollisuus saada esimerkiksi tuota Leader-rahoitusta, kun jos aiemmin on vaadittu koko päivä toimisuutta yrittäjyyttä. Tämän voi tietysti Leader-väki sieltä vahvistaa, jos näin on tällä ohjelmakaan, mutta näin olen itseäni sivistänyt. Kiitos Antti, joo. Ja täällä oli myös kiva, joo sano. Lisääkö tuohon vaan, että mainostan vielä sitä, että meillähän 80% rahasta saa, kun hanke käynnistyy. Eli luovassa Euroopassa ei ole mitään tällaista, vaan hyvin etupainotteisesti mennään. Joo, ja Riikka, laitatko teidänkin muutamat linkit tuonne chattiin, niin ne jää sinne. Sieltä on helppo pujata suoraan, jos kopioit vaikka siitä sinun diasta, niin pääsee sinne sitten suoraan. Täällä oli minusta kiva tämmöinen vertaistukea hakemiseen, onko työpajojen verkkosivuja palstoja, missä voi yhdessä pähkäillä hakemusten tekemistä. Mä en tiedä, Antti, ehkä osaltaan toi teidän hanke voi olla niin kuin tässä apuna, mutta siis tämmöinenhän niin kuin hankkeiden sparrausklinikka olisi ihan tosi kiinnostava idea ja vois tällaista niin kuin kokeilla, että tulisiko sinne väkeä ja miten näitä voisi tehdä? Meillähän on itsellä noin elävän perinnön ringit, jotka on käsityön, kansanmusiikin, kansatanssin, luonnon ja suullisen perinteen, niin ne on sellainen niin kuin yhdenlaiset eläväperinnön verkostot, jos voi myös niitä kavereita etsiä, ja siellä on hankkeita lähtenytkin sitä kautta käyntiin. Ja kuten Antti tuolla sanoi ja joku muukin nimetön, niin tosiaan aina voi soittaa ja kysyä. Ja se on niin kuin meille tärkeä hieno juttu, että saadaan hyviä hakemuksia sisään niin rohkeasti vaan ja matalalla kynnyksellä. Täällä jotakin liikettä äsken kävi. Käykää toki, siellä voi anonyyminä, mie ja Antti ollaan kirjautuneena, niin nimet näkyy, mutta siellä voi käydä kommentoimassa ja linkkasin tänne muutaman tällaisen aineettoman kulttuuriperinnön hankkeen. Ja täällä tosiaan tämä ylimpänä tämä Sentrian yli 1 000 000 euron hanke aineettomalle kulttuuriperinnölle ja aikuista lisää. Ja sitten on tämmöinen hieno kansalaisfoorumin hanke kansainvälinen koulutukseen liittyen. No niin, pohjoisista tarinoista vetovoimaa myöskin. Sitten tämä meidän Livind-hanke. Elisa voi vielä chattiinkin linkata, jos ei ole aiemmin. Ja tänne on tullut Keuruun museonkin hanke. Hienoa. Ilmi antakaa meille, ja vaikka kuinka koitetaan kenttää seurata, niin ei aina tiedetä. Tosi kiva kuulla, ja myös nämä on niin kuin hyvinä rohkaisevin esimerkkeinä niin kuin muillekin. Että tällä otsikollahan voi saada vaikka minkälaista aikaa. Mutta hei, kuulkaa, nyt on kello 12.00, ja täällä ainakin vatsa jo kurnii, lounasaika koittaa. Kiitos tosi paljon kaikille. Meillä oli hieno porukka koolla ja kiitos kollegat, kun tulitte tänne. Ja tallenne tulee, sitä voi jakaa eteenpäin ja vinkata kaverillekin. Toivottavasti tämä oli ankea ja tästä ankeaa, ei ankea, vaan antoisaa. Ja toivottavasti tästä seuraa lukuisia uusia hyviä hankehakemuksia, joita ilolla luemme ja voimme toivottavasti myöntää rahoitusta. Kiitos. Kiitos. Moi moi!